Hyvää iltapäivää ja lämpimästi tervetuloa Suomen suurimpaan ennakointitapahtumaan Finsightiin. Mun nimi on Liisa Poussa ja toimin tämän tilaisuuden juontajana yhdessä kollegani Mikko Duuvan kanssa. Lämpimästi tervetuloa munkin puolesta. Lähetys striimataan täältä Helsingin Ruoholahdesta, mutta meillä on linjoilla ihmisiä ympäri Suomen. Tilaisuuteen on nimittäin ilmoittautunut ennätysmäärä, yli 1000 henkilöä. Finsight järjestetään tänä vuonna 7. kertaa, mutta Lilli, mistä tässä oikeastaan onkaan kyse? No Finsight on vuoden tärkein ennakointitapahtuma ja osa kansallisen ennakointiverkoston toimintaa. Tätä tapahtumaa ovat järjestämässä Opetushallitus, Opetus- ja kulttuuriministeriö, Suomen Akatemia, Business Finland, Valtioneuvoston kanslia sekä Sitra. Ja tapahtuman teemahan on tulevaisuusvalta. Mistä siinä on kyse? No, tulevaisuusvalta tarkoittaa valtaa määritellä tulevaisuusnäkymiä. Eli sekä sitä, että miltä se tulevaisuus näyttää, mutta myös sitä, että kuka näistä erilaisista tulevaisuusnäkemyksistä pääsee keskustelemaan, kenen näkemykset otetaan huomioon ja ketä näissä tulevaisuuskuvissa on edustettuina. Tänään me katsotaan tätä aihetta tulevaisuusvaltaa monelta kantilta. Ja tämä päivä on myös hyvä tilaisuus osallistua tulevaisuuskeskusteluihin. Miten se tapahtuu? Käydään läpi muutama käytännön juttu. Tämä lähetys jatkuu aina tuonne 3:30 asti. Puolivälissä pidetään noin vartin tauko. Te voitte osallistua keskusteluun tämän tapahtuman viestiseinällä. Siellä on linjoilla myös Anna Sitran viestinnästä, jos teille tulee jotain kysymyksiä. Sieltä voitte käyttää myös tämän viestiseinän peukkuja ja hymiöitä. Ja sosiaalisessa mediassa keskusteluun voi osallistua hashtageilla Finsight ja tulevaisuusvalta. Ja tästä tapahtumasta tulee myös tekstitetty tallenne Sitran YouTube-kanavalle. Lyhyesti tästä tilaisuuden ohjelmasta. Aivan kohta meidän tilaisuus starttaa tervehdyksellä Euroopan ytimestä, kun kuullaan Euroopan komission ennakoinnista vastaavan varapuheenjohtaja Maros Šefčovičin puheenvuoro. Sen jälkeen on luvassa aktivistimummo Eeva-Riitta Piispasen puheenvuoro. Näiden puheenvuorojen jälkeen luvassa on terveisiä 2 Finsight-työpajasta, joita on järjestetty tänä aamuna Fingosta ja Etelä-Pohjanmaan liitosta. Sen jälkeen te, hyvä yleisö, pääsette päivän teeman eli tulevaisuusvallan hengessä vaikuttamaan siihen, mistä kaikesta tänään keskustellaan. Se tapahtuu äänestämällä aamupäivän työpajojen tulevaisuusnäkemyksiä paneelin ruodittavaksi. Äänestyksen jälkeen ohjelmassa on luvassa keskustelua tulevaisuusvallan laajentamisesta 3 erilaisen esimerkin kautta. Noin kello 14.15 meillä on luvassa se lyhyt tauko. Ja tauon jälkeen lavalle saapuu 4-henkinen paneelimme, joka pääsee sitten tarkastelemaan näitä tulevaisuusnäkemyksiä, joita on tämän aamupäivän aikana työpajoissa ympäri Suomen tuotettu. Finsight 22 huipentuu kello 15 loppupuheenvuoroon, jonka pitää Krishna Komees. Mutta nyt EU-komission varapuheenjohtaja Maros Šefčovič. Good afternoon. It's a pleasure to be here again to open the Finsight event organized by Finland's National Foresight Network. Europe is currently experiencing the most transformational era since the Second World War, with numerous short-term and long-term challenges. From COVID-19 to Russia's aggression against Ukraine and the ensuing energy and food crises, to the challenges of achieving the twin green and digital transitions, we find ourselves in a state of perma-crisis in an increasingly unstable world. In these times of heightened uncertainty, we need more of what you call power over futures. And that means we need to make better use of strategic foresight in our public institutions. Strategic foresight can help us be better prepared for the challenges to come and design more effective policies today. For example, through the use of horizon scanning within the Commission, we have been raising the level of vigilance on all emerging threats coming our way. This is especially true for unconventional threats, which are becoming increasingly diverse and difficult to detect and combat.
Finland is a leading proponent of foresight with a well-developed foresight culture within the government. For example, I know that the Finnish government submits a report on the future during each electoral term, identifying issues that will affect decision-making and serving as a starting point for discussions between all Finnish ministers. Further, the Government Foresight Group of experts supports Finnish foresight activities by developing and strengthening the links with the decision-making processes. And the National Foresight Network, coordinated by the Prime Minister's Office and the Finnish Innovation Fund Sitra, brings together Finnish foresight data producers and acts as a forum for discussion on the future. This is a very impressive model, and I believe that Finland could use its experience and know-how to help other member states trying to develop their national foresight capabilities. Finland is already involved in our new EU-wide foresight network of ministers for the future, represented by Minister Tuppurainen. I'm sure she can bring all the extensive expertise of this effervescent Finnish foresight ecosystem to the EU network. This in turn can increasingly help us establish power over our own European future. We have an ambitious strategic foresight agenda ahead of us. The 2023 Strategic Foresight Report will focus on the social and economic dimensions and challenges of Europe's open strategic autonomy. To achieve this, we need the support of those member states with more developed foresight capabilities, such as Finland. That is why I have invited Prime Minister Sanna Marin to come to Brussels in the coming months to present the Finnish model to the ministers for the future, as Spanish Prime Minister Pedro Sánchez did last year. In the meantime, I wish you all the best for this event, and I'm sure you will have interesting and informative discussions about this morning's Finsight Studios. Thank you very much. Siinä kuultiin EU-komission varapuheenjohtaja Maroš Šefčovičin tervehdys. Tulevaisuusvallan laajentamisen hengessä otetaan myös toinen näkökulma. Lämpimästi tervetuloa aktivistimummo Eeva-Riitta Piismanen. Kiitos. Siis tulevaisuus ja valta. Mitä voi elämän ehtoopuolta elävällä aktivistimummolla olla sanottavaa kumpaisestakaan? No, on kyllä. Tulevaisuus on pitkäikäisyyden yleistyessä hyvin naisvaltainen, minkä vuoksi mummonkin on ajateltava elämänkulkuaan eteenpäin, todennäköisesti hyvin pitkälle. Entäpä vallasta? Ikä ja sukupuolihan eivät ole perinteisesti toimineet naisten eduksi valta-asemia jaettaessa, tosin parempaan suuntaan ollaan menossa. Valitsinkin puhua teille siitä, mihin valta voi kiinnittyä, jos emme ajattele sitä asemana, vaan tulevaisuuteen vaikuttamisena. Meillä on valta ajatella toisin, ja minulla nyt valta määritellä tätä käsitettä uudestaan. Muutosvastainen takertuminen saavutettuun etuun, olipa kyseessä valta-asema tai elämäntapa, lisää menneisyyden painolastia. Nykyinen elämäntyylimme on omaksi eduksemme tapahtuvaa vallankäyttöä meitä ympäröivää luontoa kohtaan. Takerumme viimeiseen asti ylikuluttamiseen ja yli luonnonvarojen elämiseen, vaikka tiedämme, että edessä ovat katkerat jäähyväiset. Mutta valta ja aika on kiinnostava parivaljakko. Time is money, aika on rahaa, sanoi Benjamin Franklin jo 1700-luvulla. Se arvomaailma onkin 300 vuoden aikana hyvin omaksuttu paitsi Yhdysvalloissa myös muussa länsimaisessa elämässä. Franklinin ajoista nykypäivään tultaessa aika onkin lähes kokonaan vaihdettu rahaan ja kiire on arvostettu hyve. Hosuminen näyttää tehokkuudelta, nopea ajattelu ja viivyttelemätön valmius sen voiteluaineilta, hidastuminen sen sijaan hiekalta yhteiskunnan rattaissa ja kaiken vaurastumisen esteeltä. Nopeus yhdistetään nuoruuteen, verkkaisuus vanhuuteen. Aika pysähtyä ja ajatella
on ihmisille kuin tavoittelematon unelma, jossa on jotain runollista ja kaunista. Klassisten filosofien lisäksi nykyajan ajattelijat ovat kiinnostuneita ajan muistakin olemuksesta kuin taloudellisista. He ovat sanoneetkin, että aika on valtaa. Tämän yhteyden ymmärtävät parhaiten ne, joilla on aikaa ajatella. Aika sinänsä ei vielä riitä. Tarvitaan tahtoa sijoittaa aikaa tulevaisuuteen. On tapana sanoa, että tulevaisuus on nuorten, mutta se on myös vanhojen. Osallisuudessa ei ole ikärajaa. Väestön ikärakenteen muuttuessa vanhoja naisia on tulevaisuudessa niin paljon, että he väkisinkin ovat yhä näkyvämpi ja vaikuttavampi ihmisryhmä. Heidän valtansa kovinta ydintä on aika, ja sitä he investoivat tärkeinä pitämiinsä asioihin. Aika on rahaa sopii kyllä hyvin yhteen kohteeseen. Elämää ylläpitävä luonto katoaa kiihtyvällä vauhdilla ympäriltämme. Aika ilmastonmuutoksen pysäyttämiseen lyhenee. Tässä yhteydessä aika on rahaa ja vitkastelu tulee kalliiksi. On sydäntä särkevää, että monien tulevaisuususko on koetuksella. Tutkimuksen mukaan erityisesti nuorten. Nuoret epäilevät ihmiskunnan kykyä ratkaista globaaleja ongelmia. Osaavat, kokeneet, vanhat naiset. Emme usko ihmiskunnan ratkaisukyvyn olevan koetuksella, mutta miten on päätöksentekokyvyn laita? Olen väittänyt ajan olevan paitsi rahaa, myös valtaa. Valta puolestaan on länsimaisten arvojen mukaan myös vastuuta. Maailman pirullisten ongelmien ratkaisemiseen tarvitaan sekä nuorten että vanhojen osaamista ja tueksi jälkimmäisten kokemusta ja kriisin kestävyyttä. Vanhat eivät nimittäin ole aina olleet vanhoja. Heissä on tallella kaikki eletyt ikäkaudet. Väestön ikärakenteen muutoksen vuoksi tai sen ansiosta meillä on siis kasvava joukko ihmisiä, joilla on valtaa eli aikaa. Tulevaisuuden kannalta on ratkaisevaa, miten vastuullisesti he tahtovat valtansa käyttää. Työelämässä luodut verkostot ja muut vallattomat ihmissuhteiden rihmastot voivat olla merkityksen luojia paitsi heille itselleen, mutta jos he niin tahtovat, ne voivat olla vaikuttavia tulevaisuususkon rohkaisijoita ja lamaannuksen lievittäjiä nuoremmille. Aktivistimummot liikkeen perusti joukko isoäitejä lievittämään lasten ja nuorten ilmastoahdistusta. Mummoina heillä on lastenlasten kautta suora ylisukupolvinen yhteys tulevaisuuteen ja sinne he sijoittavat valtansa kovinta ydintä, aikaa. Aivan upea puheenvuoro. Kiitos Eeva-Riitta. Aamupäivällä lukuisat tahot järjestöistä yrityksiin ja kaikkea siltä väliltä ovat järjestäneet työpajoja, joissa he ovat tuottaneet valtavan kirjon erilaisia tulevaisuusnäkemyksiä, eli ajatuksia siitä, miltä tulevaisuus näyttää ja mistä heidän mielestään pitäisi keskustella enemmän. Te, hyvä yleisö, pääsette hetken päästä näkemään, millaisia tuotoksia näissä työpajoissa on syntynyt ja äänestämään niistä. Mutta ennen sitä otetaan yhteys kahteen Finsight-studioon ja kuullaan, miten aamupäivä tulevaisuusvallan äärellä on sujunut. Tervehdys Seinäjoelle ja Helsinkiin. Meillä on siellä linjoilla Eeli Salmela Etelä-Pohjanmaan liitosta ja Anni Vihriälä Fingosta. Aloitetaan Eeli sun kanssa. Sinä järjestit tänään aamupäivällä Finsight-työpajan Etelä-Pohjanmaan väestökehitykseen liittyen. Millainen aamupäivä teillä on ollut? Meillä oli oikein hyvä aamupäivä, terveisiä vaan täältä Seinäjoelta Etelä-Pohjanmaan ytimestä. Kuten tässä äsken kuultiin upealla aktivistimummon puheenvuorolla, niin tulevaisuus voi näyttää aika synkältä ja erityisesti nuoret se voivat tällaisena kokea. Ja kun mietitään väestön kehitystä Etelä-Pohjanmaan näkökulmasta, niin sekin voi näyttää hyvin synkältä. Mutta tästä huolimatta niin meillä oli niin kuin tulevaisuususkoinen aamupäivä, että täällä ryhmätyöskentelyssä nousi esiin pääasiassa positiiviset kehityskulut.
No, eli te niin kuin monessa muussakin työpajassa niin on hyödynnetty tällaista tulevaisuuskolmiota, joka kiinnittää huomiota tähän niin kuin nykyhetken työntöön, eli että mitkä asiat muuttuu tällä hetkellä, menneisyyden painoon, eli niihin asioihin, mitkä mahdollisesti estää meidän muutosta, ja toisaalta tulevaisuuden imuun, eli siihen, että mikä meitä oikein vetää tulevaisuudessa puoleensa. Niin minkälaisia asioita teidän tässä kolmiotyöskentelyssä nousi esiin? No se on todettava, että todella moninaisia asioita, että väestönkehitykseen liittyy tosi paljon asioita, että siinä lähdettiin ihan näistä globaaleista uhkakuvista, että ilmastokriisi, sodat, tämmöiset asiat vaikuttaa myös väestönkehitykseen, ja sitten kun tullaan vaikka valtakunnalliselle tasolle, niin imagosta ja maineesta puhuttiin paljon, alueiden tämmöisestä sitä kautta rakentuvasta vetovoimasta ja tunnettuudesta, ja sitten ihan täällä paikallisella tasolla puhuttiin kyllä muun muassa koulutustarjonnan kysymykset ja toimivat yhteydet, että tällaiset asiat pitää olla kunnossa, että meillä väestönkehityksen suhteen on myös tulevaisuudessa hyviä näkymiä tarjolla. Kuulostaa siltä, että on kiinnostavia keskusteluja käyty. Millaisia tulevaisuusnäkemyksiä te Eeli siellä sitten kiteytitte? Joo, no mä voin tästä Lukaska oli tosiaan niin kuin sanottua hyvin positiivissävytteisiä, vaikka näitä uhkakuviakin käytiin läpi, mutta meillä oli ratkaisukeskeistä porukkaa tarjolla. Vuonna 2050 Etelä-Pohjanmaa on Euroopan puutarha ja ilmastonmuutoksen ratkaisuja tarjoava osaamiskeskittymä, joka houkuttelee ihmisiä eri puolilta maailmaa. Tämä eri puolilta maailmaa kansainvälisyysteema oli myös tämmöinen asia, mikä nousi oikeastaan joka kohdassa meillä esille. Ja toisena voisin tästä mainita, että vuonna 2050 Etelä-Pohjanmaalla on yhä samoja haasteita kuin on tänäkin päivänä, mutta opiskelutarjonta ja monipaikkaisuus toimivat maakunnan tärkeimpinä pitovoimatekijöinä, eli jotain on kyllä sitten osattu tehdä oikeinkin ja täällä elämää silloinkin riittää. No, näitä tulevaisuusnäkemyksiä työstämässä teillä oli erityisesti myös nuoria, sekä paikallisia että ilmeisesti jo vähän kauempaakin tulleita, niin miksi te halusitte järjestää työpajan nimenomaan nuorille? No jos mietitään väestönkehitystä ja siihen liittyy aika olennaisesti muuttoliike ja nuoret on aika muuttoaltista porukkaa silloin. Lähdetään opiskelumahdollisuuksien, työmahdollisuuksien eikä välttämättä elämässä muita tämmöisiä kiinnekohtia niin kuin asuntolainaa tai perhelisäystä, jotka ehkä hidastaa sitä muuttoa, niin tämä porukka on semmoinen, jota tämä koskee erityisesti, mutta joiden ääni ei ehkä kuulu sitten, kun laaditaan väestönennusteita ja muita, niin haluttiin vähän haastaa tätä vallitsevaa keskustelua ja kuulla myös heidän näkemyksiään tässä tulevaisuusvallan hengessä. Mitä luulet, Eeli, vaikuttiko se, että teillä oli siellä myös nuoria mukana, niin jollain tavalla tähän teidän lopputulokseen, eli näihin tulevaisuusnäkemyksiin, mitä te siellä tuotitte? Kyllä mä luulen jo, että nuorten näkemykset jollain tapaa erosi, että toki nämä teemat oli hyvin samanlaisia, mitä tuli kaikilta meidän niin kuin ikäryhmän edustajilta tässä, että kansainvälisyys ja tämä niin kuin väestönkehityksen moniulotteisuus, mutta kyllä mä sanoisin, että nuorilla oli kyllä, varmasti oli tähän annettavaa ja heillä oli kyllä, eivät jääneet yhtään kakkosiksi tässä kyllä työpajatyöskentelyssä. Mahtava kuulla ja iso kiitos Eeli sulle ja teidän koko porukalle siellä Etelä-Pohjanmaan liiton studiossa. Jatketaan Anni sun kanssa. Anni Vihriälä, sä tuut Fingosta, joka on kehitysyhteistyöjärjestöjen kattojärjestö. Millaisen aiheen tiimoilta te järjestitte Finsight-työpajan tänä aamuna? No, meillä oli täällä meidän Fingon toimistolla Helsingin Sörnäisissä ihan tämmöinen live-työpaja ja meidän teemana oli tulevaisuuden kehitysyhteistyö. Eli me analysoitiin ja visioitiin täällä yhdessä sitä, että millaista se kehitysyhteistyö voisi olla tulevaisuudessa. Ja vähän niin kuin tämän tulevaisuusvallan hengessä, että kenellä on valtaa ja rahaa päättää siitä, että millaista kehitysyhteistyötä tehdään ja miten sitä tehdään, jos sitä ylipäätään tehdään, vai muuttuvatko rakenteet niin, että sitä ei tarvita tai se korvautuu jollain muulla. Me puhuttiin paljon siitä, että mitä kehitys ylipäätään on, ja tuossa oli äsken mahtava alustus, niin kuin Eelikin mainitsi, niin aktivisti mummolta siellä, ja vähän niin kuin näistä samoista teemoista, että täytyykö sen olla jotain sellaista, että aina lisää ja enemmän, vai voiko se kehitys olla jotain ihan muuta, ja että miten se kehitys vaikuttaa sitten meidän kaikkien elämään. Me mietittiin täällä, kun me työskennellään globaalien kehityskysymysten parissa ja kehitysyhteistyön parissa, niin me mietittiin, että miten me vielä entistäkin vahvemmin voidaan purkaa eriarvoisuutta sekä maailmalla että myös täällä Suomessa.
ja sitten sen eriarvoisuuden purkamisen kautta saada aidosti sitä kestävää, ekologisesti, sosiaalisesti kestävää kehitystä ihan kaikille. Mä luulen, että niin kuin tässä on jo tullut ilmi, Eeli mainitsi muutaman kerran ja aktivistimummo ja alustuksissa muutenkin, että mä luulen, että me kaikki täällä tiedetään, että meidän maapallo ja meidän ihmiskunta on tulessa ja me tarvitaan oikeastaan ihan meidät kaikki ihmiset mukaan näihin sammutustöihin. Kuulostaa todella kiinnostavilta keskusteluilta. Minkälainen tämä työpajakokemus oli sulle ja muille osallistujille? No, hirveän mielenkiintoisia keskusteluja. Tuli monenlaisia erilaisia näkemyksiä ja vilkasta keskustelua. Oikeastaan ainoa haittapuoli oli, että täytyi keskeyttää ne keskustelut aikataulun puitteissa, koska ne olisi kyllä jatkunut pitkäänkin. Meidän osallistujat oli pääsääntöisesti meidän jäsenjärjestöistä ja sitten myös muita toimijoita, eli me saatiin monenlaisia näkemyksiä tähän kehitysyhteistyön tulevaisuuteen mukaan. Ja mä ehkä itse ajattelisin, että yksi virkistävin asia näissä niin kuin tulevaisuusajattelussa ja työpajoissa ja työskentelyssä on se, että kun saadaan oikeasti käännettyä jotain totuttua, jotain semmoista perinteistä ajattelua vähän niin kuin päälaelleen. Eli meillä tuli esimerkiksi semmoinen kiteytys tai näkymä, että mitä jos käy niin, että Eurooppa onkin jälleen kerran kehitysavun vastaanottajamaa ja Afrikka on antajamaa. Tällaisia niin kuin ajatusten herättäjiä. Tosi kiinnostavaa. Tosi mielenkiintoista oli vetää. No siltä kuulostaa. Ja jaoit tuossa jo yhden teidän tulevaisuusnäkemyksen. Syntyykö teillä muita tämmöisiä päräyttäviä tulevaisuusnäkemyksiä teidän työpajassa? Joo, no me puhuttiin esimerkiksi, tai yksi näkemys, joka sieltä tuli, oli sellainen, että esimerkiksi vuonna 2050 kaikki luonnollinen on poistumassa ja on monia kehityksen käsitteitä. Et just niin kuin me puhuttiin, että kun tällä hetkellä helposti saatetaan ajatella, että kehitys on jotain kasvua ja että siihen liittyy taloudellinen kasvu esimerkiksi, jossa sitten taas tulee nämä luonnonvarojen käyttökysymykset ja meidän planeetan kestävyys, niin voisiko se kehitys olla ylipäätään jotain ihan muuta? No, mitenkä mä tiedän, että teillä Fingossa tehdään paljon ennakointia, niin mitenkä tämä teidän työ tästä oikeastaan jatkuu? Haluatko kertoa vähän tästä Fingon ennakoinnista? Joo, eli meillä tämä kaikki ennakointityö, mitä meillä tehdään, niin se tukee tätä meidän suurempaa tavoitetta, eli eriarvoisuuden purkamista ja sitten sitä kautta aidosti kestävien tulevaisuuksien tuottamista ihan kaikille. Ja me tehdään sitä meidän ennakointityötä näiden meidän jäsenten kanssa, eli Fingolla on semmoinen 270 jäsenjärjestöä, jotka on kiinnostunut globaaleista kehityskysymyksistä. Ja meidän ennakointityössä halutaan nimenomaan tukea meidän jäseniä siinä, että he voi aktiivisesti tuottaa näitä toivottuja tulevaisuuksia. Eli tavallaan annetaan heille vähän niin kuin työkaluja ja ajattelun erilaisia näkökulmia. Ja oikeastaan jos ajatellaan, niin kansalaisjärjestöthän on nimenomaan niitä, jotka jo valmiiksi tekee tätä työtä, eli luo sitä tarvittavaa ja toivottavaa muutosta maailmassa. Mutta tästä ennakointityöstä me saadaan sitten niitä vielä kättä pidempää siihen työntekoon. Mainiota. Ja mä ehkä vielä, saako Mikko sen verran vielä mainostaa, että me ollaan siis kattojärjestö, meillä on omat jäsenet, mutta toki me tehdään paljon muidenkin kanssa, ja meillä on semmoisia avoimia tilaisuuksia ihan kaikille, joita kiinnostaa globaalit kehityskysymykset, eli meidän www.fingo.fi tapahtumakalenterista niin voi käydä katsomassa, että seuraava tilaisuus on 28.11. Mainiota, kiitos vinkistä ja siinä tulikin hieno esimerkki myös tästä tulevaisuusvallan laajentamisesta. Kiitos Anni ajatusten jakamisesta. Kiitos Eeli ja Anni molemmat ja kaikki muut studiot, jotka olette aamun aikana siellä työskennelleet, niin voitte laittaa myös niitä teidän fiiliksiä ja oivalluksia viestiseinälle tai someen hashtageillä Finsight ja tulevaisuusvalta. Siinä kuultiin tosiaan terveisiä kahdesta aamupäivän studiosta. Ja nyt, hyvä yleisö, myös te pääsette käyttämään tulevaisuusvaltaanne ja vaikuttamaan siihen, millaiset tulevaisuusnäkemykset pääsevät tänään paneelin pureskeltavaksi. Juuri näin.
Aamupäivän näissä Finsight-työpajoissa tuotetut tulevaisuusnäkemykset löytyy nytten verkkoalustalta, jonka kautta te pääsette äänestämään niitä, mitä pidätte tärkeinä nostaa tällä hetkellä keskusteluun ja joiden soisitte ehkä saavan enemmän sijaa tulevaisuudessa käytävistä keskusteluista. Mutta Lilli, miten tämä äänestäminen oikein käytännössä tapahtuu? No äänestäminen tapahtuu sillä tavalla, että sieltä verkkolähetyksen viestiseinältä löytyy nyt linkki ja vaihtoehtoisesti sieltä löytyy myös QR-koodi. Ja kun otatte älypuhelimella siitä QR-koodista valokuvan, niin sen kautta aukeaa linkki tänne äänestykseen puhelimessanne. Eli kumpi vaan toimii, joko se linkki siellä viestiseinällä tai sitten se QR-koodi. Ja kun olette äänestäneet, älkää ihan vielä menkö sinne, me kerrotaan lisää ohjeita, mutta siinä vaiheessa kun olette äänestäneet, niin voitte palata tähän lähetysikkunaan. Ja itse tässä äänestyksessä teidän eteen ilmestyy kerrallaan 2 tällaista tulevaisuusnäkemystä. Ja teidän tehtävä on nyt sitten valita tai klikata sitä, kumpi näistä näkemyksistä olisi tärkeämpää nostaa esiin tulevaisuuskeskusteluissa. Saatte äänestää 10 kertaa 2 eri tulevaisuusnäkemyksen välillä. Tämä valinnan tekeminen voi olla paikoin aika vaikeaa, mutta nyt ei ole kyse niinkään siitä, että kumpi näistä nyt olisi asiana tärkeämpi, vaan siitä, että kumpaa olisi tärkeämpää nostaa nimenomaan keskusteluun. Ei myöskään kannata jäädä liikaa pohtimaan, vaan tehdä nämä valinnat suht rivakasti. Tähän äänestämiseen on aikaa noin 5 minuuttia. Ja nämä näkemykset valikoituu teille sattumanvaraisesti. Eli kaikki eivät näe kaikkia tämän aamupäivän aikana tuotettuja Finsight-tulevaisuusnäkemyksiä, mutta yhteisesti, kun te kaikki osallistutte, niin me saadaan aika hyvä käsitys siitä, mitkä aiheet ja näkemykset nousevat päivän polttaviksi ja mitä näkemyksiä ei koeta tänään tärkeäksi nostaa keskusteluun. Ja me tosiaan kokeillaan tätä nyt ensimmäistä kertaa, eli teknisiä ongelmia voi tulla teille vastaan, mutta toivon mukaan suurin osa teistä pääsee äänestämään. Eli vielä kertauksena avatkaa se QR-koodi joko puhelimella tai sitten klikatkaa linkkiä sieltä viestiseinältä ja äänestäkää tulevaisuusnäkemyksistä. Ja muistakaa palata lähetyksen pariin, kun olette valmiita. Nämä ohjeet löytyy myös sieltä viestiseinältä. Hyvä. Äänestysaika alkaa nyt. Olkaa hyvät. Kiitos kaikille. Toivottavasti se oli nyt oikea linkki. Äänestyksen tuloksiin tutustutaan sitten paneelin yhteydessä, joka koittaa tauon jälkeen. Mutta nyt vuorossa on keskustelua siitä, millaisin keinoin tulevaisuusvaltaa voi ja kannattaa käytännössä laajentaa. Lämpimästi tervetuloa Krista Kokkonen Pesäpuu ry:stä, Jaana Tapaninen Tiis valtioneuvoston kansliasta ja Hannu-Pekka Ikäheimo Sitrasta. Aloitetaan esimerkillä, jossa on keskitytty sijaishuollossa olevien nuorten tulevaisuustoimijuuden vahvistamiseen. Krista, sä tuut Pesäpuu ry:stä, joka on lastensuojelun kehittämisyhteisö, ja teidän tehtävänä on lisätä lasten ja heidän läheistensä hyvinvointia lastensuojelussa. Ja sä oot nyt yhdessä kollegoides kanssa viimeisen vuoden aikana vienyt tulevaisuusajattelua teidän kentälle. Kerrotko vähän, mistä on kyse? Joo, eli mulla on siis ilo ollut kollegani Onni Westlundin ja Milja Kaijasen kanssa päästä viime syksynä Sitran tulevaisuustaajuuskumppanuusohjelmaan, missä päästiin vähän sitten opettelemaan tulevaisuusajattelua ja tulevaisuustaajuustyöpajamenetelmän hyödyntämistä. Ja se oli meille Onni ja Miljan kanssa semmoinen tosi niin kuin jotenkin ajatuksia nyrjäyttävä kokemus silleen positiivisella tavalla. Ja sitten alettiin ajatella, että tätä täytyy niin kuin saada lastensuojelun kentälle enemmän tällaista tulevaisuusaattelua. Ja sitten ei sitä kauan mennytkään, kun Sitra myös meille rahoituksen lastensuojelun tulevaisuustaajuuksilla hankkeelle. Ja siinä oli vähän meillä taustalla semmoinen jotenkin ajatus, että lastensuojelussa on oltu aika paljon semmoisia niin kuin reaktiivisia, eli yhteiskunnalliseen keskusteluun nousee joku kriisi tai ongelma lastensuojelua koskien ja sitten sitä lähdetään niin kuin paikkaamaan ja selvittämään, mutta me ajatellaan, että olisi aika tärkeää siirtyä siitä reaktiivisuudesta niin kuin kohti ehkä enemmän semmoista proaktiivisuutta, että me yhdessä jotenkin sitouduttaisiin ajattelemaan sitä lastensuojelun tulevaisuutta niin kuin pidemmällä aikavälillä
ja tehtäisiin yhdessä aktiivisesti tekoja sitten jotenkin niiden toivottujen tulevaisuuksien eteen. Haluttiin sitten jotenkin niin kuin lähteä popularisoimaan tätä tulevaisuusajattelua siellä lastensuojelun toimijakentällä ja tietysti ajatellaan, että niin kuin siihen pitää saada kaikki lastensuojelun toimijat mukaan, että ei vaan ammattilaiset ja päättäjät, vaan myös sitten niin kuin perheet, vanhemmat, nuoret, lapset ja se oli niin kuin se meidän kohderyhmä, että koko kenttä messiin ja me järjestettiin sitten 10 tällaista tulevaisuustaajuustyöpajaa, missä päästiin tätä tulevaisuusajattelua harjoittelemaan. Ja suurin osa niistä käsitteli niin kuin lastensuojelun tulevaisuuksia, mutta sitten me haluttiin myös niin kuin nuorille muutama työpaja järjestää koskien heidän omaa niin kuin tulevaisuutta ja sen oman tulevaisuuden pohdintaa, että jotenkin niin kuin kuitenkin lastensuojelun asiakkaana olevat ja olleet, niin ymmärrettävästi se jotenkin voi olla aika kapeutunut se tulevaisuuden hahmottaminen ja jotenkin mahdollisuus vaikuttaa siihen omaan tulevaisuuteen, että kun siellä kuitenkin on niitä vaikeita elämänkokemuksia taustalla ja haastavia elämäntilanteita ja siihen lastensuojeluun myös liittyy aika paljon stigmaa, niin sitten haluttiin jotenkin pikkasen päästä myös nuorille vahvistamaan jotenkin sitä heidän tulevaisuusajattelua tässä hankkeessa. Kuulostaa kunnianhimoiselta ja rohkealta hankkeelta. Millainen se vastaanotto sitten kentällä on ollut? No siis tosi hyvä, että jotenkin niin kuin niistä työpajoista on kautta linjain tullut sellainen kokemus ihmisille sekä meille vetäjille että tavallaan palautteissa sitten osallistujille, että on ollut semmoinen inspiroiva ja virkistävä ja eteenpäin katsova tunnelma. Että kuitenkin niin kuin siihen lastensuojeluun, siihen liittyy paljon vaikeita tunteita ja tosi haastavia teemoja, niin että siitä on tullut jotenkin kiitosta, että nyt on voitu olla silleen katse eteenpäin ja jotenkin semmoisen yhteisen positiivisen tunnelman äärellä. Ja me ollaan kyllä tosiaan työpajojen vetäjinä jaettu tämä kokemus ja se on ollut siis ihan jotenkin sellaista mahtavaa olla yhdessä sen aiheen äärellä. Ja jotenkin, että siinä tulee se oma toimijuus niin sillä tavalla vahvistuu ja sen niin kuin havaitsee, että okei, että mä pystyn niin kuin toimimaan sen tulevaisuuden eteen ja pystyn tekemään tekoja sen toivotun tulevaisuuden jotenkin vahvistamiseksi ja löytämiseksi. Ja se on ollut huippua ja antaa toivoa niin kuin ymmärtää, että itse pystyy siihen, mutta että näkee myös sen koko joukon tässä hankkeen aikana, että me kaikki ollaan niin kuin sitouduttu siihen. Niin. Joo. Kiinnostaa tietysti kuulla, että minkälaiset aiheet teillä siellä on noussut esille, minkälaisista tulevaisuuksista teidän alan tulevaisuustyöpajoissa on sitten puhuttu? No meillähän on siis tosi hyvää niin kuin aineistoa nyt syntynyt siitä meidän hankkeesta työpajoista. Me ollaan sitä kerätty yhteen ja lähdetty nyt vähän teemottelemaan ja katsomaan, että mitä sieltä löytyy. Ja kyllä siellä siis nousee semmoisia toistuvia teemoja, mitkä selkeästi on kaikissa näissä työpajoissa puhututtanut, että ainakin niin kuin tavallaan tämmöinen ennaltaehkäisevä työ, eli kaikki se työ, mitä me voidaan tulevaisuudessa tehdä ennen lastensuojelua, joka voi myös vaikuttaa siihen, että ehkä välttämättä ei olisi lastensuojelun palveluille niin paljon tarvetta. Niin just. Ja sitten toki niin kuin, on puhuttu paljon työntekijöistä, eli työntekijöiden hyvinvoinnista, osaamisesta, siihen työhön liittyvistä prosesseista ja toimintatavoista. Ja sitten kun puhutaan tommosista, niin siihen automaattisesti tietysti kytkeytyy puhe resursseista, eli mitä me tulevaisuudessa ajatellaan, että mitkä on niitä yhteiskunnallisia arvoja, mitä me halutaan niin kuin tavoitella ja mihin me halutaan yhteiskunnassa satsata, että onko se sinne lasten ja nuorten ja perheiden hyvinvointiin vai mitä ne on, että semmoiset on ollut siinä niin kuin paljon puheessa. Mutta sitten jos me vielä niitä nuoria jotenkin erityisesti pohdin, jotka on ollut myös meidän niin kuitenkin keskeisiä osallistujia näissä työpajoissa, niin siellä nousee, kuten myös siis toki ammattilaisilta tätä ihan samaa, niin jotenkin se semmoinen lastensuojelun stigmaan liittyvä, että miten me voitaisiin sitä poistaa. Että tulevaisuudessa se ei olisi enää jotenkin niin leima, jos sä oot lastensuojeluasiakkaana. Ja toinen, mikä on niin kuin vahvasti siinä sitten näkyy, niin on myös tämä niin kuin osallisuus lastensuojelussa. Et ehkä semmoinen jonkunlainen tulevaisuuskuva voisi olla, että lastensuojelu, niin se olisi semmoinen hieno ja tärkeä ja hyvä avun muoto, jota niin kuin työntekijät ja asiakkaat
tekee ja kehittää yhdessä ja kaikki tulee siinä kuulluiksi, niin ehkä se jotenkin tiivistää sen, Joo. sen Voi meidän. vitsi, miten hienoa. Jotenkin minusta on hieno esimerkki myös tulevaisuusvallan laajentamisesta siinä, että nämä nuoret ovat saaneet nostaa myös sit näitä Kyllä. aiheita tulevaisuuskeskustelua, just tämä stigma ja se, että siitä ei leimautuisi, vaikka on niin kuin lastensuojelun asiakkaana. Niinpä. Joo, tosi hienoa. Jatketaan hei vähän toisenlaiseen esimerkkiin, vähän niin kuin valtiotasolle. Jaana, sä oot tehnyt pitkää uraa ennakoinnissa niin maailmalla kuin Suomessa valtionhallinnossa ja ollut muun muassa tulevaisuusselontekoa laatimassa. Ja tulevaisuusselonteko on siis tämmöinen, joka tunnistaa päätöksenteon kannalta tärkeitä tulevaisuudessa erityistä huomiota vaativia asioita. Ja selonteko toimii keskustelun avauksena seuraaville vuosille. Ja valtioneuvosto antaa tämän tulevaisuusselonteon eduskunnalle vaalikausittain. Ja tällä hallituskaudella tätä tulevaisuusselonteon ekaa osaa tehtiin hiukan eri tavalla. Te hyödynsitte dialogia. Kerro Jaana vähän, mistä siinä oli kyse. Joo, kiitos ja kiitos kutsusta tulla kertomaan vähän tästä työstä. Me ollaan tosiaan tämä 30-vuotinen tulevaisuusselonteko-menettely vähän tällä vaalikaudella uusittu ja tässä hyvin vahvasti kehitetty tätä osallistamista. Ja yksi ulottuvuus siitä on sitten ollut nämä tällaiset tulevaisuusdialogit. Eli meillä on hallituksessa myös tällaisia politiikkauudistamisen lupauksia ja meillä on tulevaisuusselonteon ohjausryhmä, jossa meillä on hallituspuolueista valtiosihteereitä tässä ohjausryhmässä ja he erityisesti on ohjannut tätä työtä näiden politiikkauudistamisen lupausten näkökannalta. Ja meillä ohjausryhmässä tuli keskusteluissa jo silloin ihan alkumetreillä, että miten me saadaan vahvemmin tätä niin kuin kansalaisia myös mukaan tähän työhön ja tätä uudistamislupausta. Siinä yksi lupaus liittyy tällaiseen niin kuin uudenlaiseen vuorovaikutukseen. Joo. Ja miten me voidaan tällaista uudenlaista vuorovaikutusta sit omalta osaltamme edistää tässä työssä. Ja siellä ohjausryhmässä suositeltiin yhteyttä tuonne Erätauko-säätiöön. Joo. Ja näin me sitten tehtiin ja siinä oli alussa sellainen ajatus, että käydään muutama tällainen dialogi ja aika nopeasti me sitten hylättiin tämä meidän alustava ajatus ja laajennettiin sitä tällaiseen 50 dialogisarjaan. Tässä tarkoituksena on ollut käydä tällaisia tulevaisuusorientoituneita dialogeja, keskusteluja. Eli meillä oli tämä tulevaisuusnäkökulma, niin kuin tämä keskeisin, ja toivottiin, että ehkä niin kuin se ajattelu siinä alussa myös kehittyi niin, että me ymmärrettiin, että nämä dialogit on arvokkaita itsessään. Eli alustavasti me ollaan myös tehty tässä selonteon ensimmäisessä osassa skenaarioita vuoteen 2040. Ja alussa se ajattelu oli ehkä niin, että no miten me osallistetaan siihen skenaariotyöhön. Joo. Mutta sitten me vähän niin kuin päätettiin, että käydään nämä dialogit ihan niin kuin omina itsenäisinä niin kuin keskusteluina, jossa ihan vain mennään oikeastaan kuuntelemaan. Eli Erätauko-säätiö ja Laura Arikka, terveisiä vielä Lauralle ja kiitokset vielä. Hän veti nämä ja hänen tiiminsä niin kuin veti nämä dialogit. Ja meiltä oikeastaan oltiin vain sitten kuuntelemassa ja kirjaamassa ylös niitä keskusteluja. Ja näissä keskusteluissa keskeistä oli oikeastaan sellaisen ymmärtäminen, että mitä toiveita meillä on Suomen tulevaisuuteen liittyen, mitä huolia mahdollisesti liittyy Suomen tulevaisuuteen liittyen ja miltä tämä tulevaisuus sitten nähdään tai minkälaisena tulevaisuus nähdään vuonna 2040. Ja tämä työ on osaltaan myös sitten edistänyt tällaista poikkihallinnallista demokratiaohjelmaa myöskin siinä, että miten me pystytään kansalaisrajapinnassa niin kuin vahvemmin tästä osallistamista tehdä. Joo. 50 dialogia kuulostaa isolta Kyllä. määrältä. Paljonko näihin, siis mistä määrästä ihmisiä me puhutaan? Paljon niihin osallistui ja miten nämä ihmiset tuli mukaan näihin dialogeihin? Joo, 50 dialogia.
dialogien määrää oikeastaan tai sitä osallistujien määrä oli rajattu per dialogi 10. Joo. Eli meillä ei ihan nyt voi sanoa, että oli 500 näissä, koska kaikissa keskusteluissa ei ollut ihan sitä täyttä määrää mukana, mutta sanotaanko varmaan sellainen 7-8 keskimäärin näissä dialogeissa on ollut paikalla ja me ollaan partneroiduttu tässä erilaisten niin kuin, organisaatioiden, yhteistyötahojen kanssa. Eli meidän pyrkimys oli erityisesti kuulla heitä, jotka ei normaalisti pääse tällaisiin. Meillähän on tämä kansallinen ennakointiverkosto, jonka puitteissa tämäkin päivä ja tämä Finsight tänään järjestetään. Ja ne on tietysti avoimia kutsuja, eli foresight.fi-sivustolla voi lisätä oman sähköpostinsa ja ilmaista niin kuin, kiinnostuksensa tulla ja saada näitä kutsuja tähän kansallisen ennakointiverkoston tilaisuuksiin. Mutta kaikki ei tietysti löydä sinne. Ja tässä me ollaan erityisesti pyritty saamaan nuoria osallistumaan näihin dialogeihin, eli ollaan tehty yhteistyötä esimerkiksi lukioiden kanssa että ollaan pyritty kuulemaan niin kuin eri ikäluokkia, eri sukupolvia, eri sukupuolia tietysti ja jotenkin saada sellaista, jotka ei normaalisti tosiaan osallistuisi, niin heidän äänensä. Ja nämä yhteistyötahot on sitten myöskin niin kuin ollut siinä omalta osaltaan ehkä niin kuin niitä, jotka on sitten omia jakelukanavia tai tällaisia kommunikaatioväyliä pitkin sitten ilmoittaneet, että on mahdollisuus tulla tällaiseen. Esimerkiksi tehtiin yhteistyötä Suomi-seuran kanssa, joka on ulkosuomalaisten tällainen järjestö ja he sitten omia kanaviaan kautta, niin meillä oli sitten muun muassa ulkosuomalaisia, jotka pysyvästi asuu Suomen rajojen ulkopuolella. Että meillähän on 300 000 Suomen passin omaavaa ulkomailla asuvaa, että miten me myös kuullaan heitä. No se on nyt niin yksi ryhmä, niitä ryhmiä oli kymmeniä, mutta tietysti tämä meidän dialogityö tapahtui korona-aikana. Se oli sääli, mutta sitten toisaalta se ehkä toimikin, että se 50 dialogia, niin se oli aika sitten helppokin organisatorisesti järjestää. Eli ne käytiin kaikki Teamsin kautta, eli etäyhteyksien kautta nämä keskustelut että tällaisia niin kuin nämä kohtaamiset oli sitten virtuaalimaailmassa, mutta silti äärettömän arvokkaita. Joo. Mitä sä ajattelet, että nyt yhä laajempi joukko tavallaan osallistui tähän tulevaisuusselonteon laadintaan, niin millä tavalla se näkyy siinä lopputuloksessa? Joo, eli tässä voi ajatella ehkä niin, että William Gibson on sanonut, että tulevaisuus on jo täällä, se on vain epätasaisesti jakautunut. Eli tässä selonteossa, kun ollaan kuvattu Suomea vuonna 2040, meillä on 4 vaihtoehtoista skenaariota, niin me ollaan poimittu näitä sitaatteja näistä dialogeista muun muassa sinne skenaarioihin, että meillä on jo joka skenaariosta niin kuin voisiko sanoa merkkejä tässä hetkessä. Ja me ollaan sieltä näiden sitaattien lisäksi tehty sellaisia tiettyjä nostoja, mutta siinäkin niin kuin skenaariokohtaisesti. Eli minkälaisia, meillä on tällainen yhteistyön maailma, joka on kestävän, voisiko sanoa kestävän tulevaisuuden maailma, niin siihen on tietysti tällaisia niin kuin nostoja, mutta siellä on myös merkkejä meidän vähän niin kuin tästä dystooppisemmasta maailmasta. Mutta me ollaan pyritty sitten yhdistämään näitä sisältöjä vähän niin kuin luovalla tavalla, mutta onhan siellä ihan arvokkaita nostoja muutenkin, eli tässä mainitsin nuoret aiemmin, niin nuorissa on tulevaisuus. Tämä on oikeastaan tämä keskeinen toivoa herättävä asia. Kiitos Jaana. Mä ajattelin, että voitaisiin nyt vielä vähän zoomata kauemmas ja tutustua siihen, että miten tulevaisuusvaltaa voidaan jakaa sit todella isossa mittakaavassa.
Hannu-Pekka, sä työskentelet Sitrassa demokratiateeman parissa ja olet paljon pohtinut sitä, että miten kansalaisten osallisuutta voitaisiin lisätä erilaisissa päätöksentekoprosesseissa. Ja yksi kiinnostava esimerkki tästä on EUn tulevaisuuskonferenssi, joka oli siis ison mittakaavan kokeilu pyrkiä osallistamaan EU-kansalaisia EUsta käytävään tulevaisuuskeskusteluun. Niin mikä tämä konferenssi oikeastaan oli? Joo, itse asiassa voisin vielä sen verran täsmentää tätä, että toisin kuin Krista ja Jaana, niin mehän ei Sitrana oltu tässä niin kuin varsinaisesti järjestäjänä mukana. Et itse olen ollut niin kuin lähinnä observoinut sitä, koska meillä taas projektissa on nämä kansalaispaneelit, erilaiset vaalien välillä tapahtuvat kansalaisosallistumisen muodot kehittämisen kohteena. Niin siinä mielessä totta kai tällainen, voisi sanoa ehkä, että yksi maailman varmaan historian suurimmista osallistamiskokeiluista toteutettiin EU:ssa tosin viime ja tämän vuoden aikana. Ja noin vuoden prosessi. Nyt viime Eurooppa-päivänä 9.5. siellä sitten saatiin nämä kansalaisten ehdotukset, mihin suuntaan EUta pitäisi kehittää. Yli 300 ehdotusta. Ja tämä oli siis tosiaan, mandaatti tuli ihan EU-instituutiolta, parlamentilta, komissiolta ja Eurooppa-neuvostolta, että siinä mielessä niin kuin tässä oli se molemmat puolet mukana heti alusta lähtien, sekä se instituutioiden tuki, että myös se niin kuin tavallaan kansalaisten myös se oma aktiivinen niin kuin mahdollisuus myös ehdottaa sinne foorumille aiheita itse. Eli uskomattoman isosta kokonaisuudesta puhutaan, kun vielä aiheena oli tosiaan Euroopan tulevaisuus. Niinpä. Kaikkinensa. Ja mä oon ymmärtänyt, että alun perin tarkoituksena oli se, että kansalaiset vois vaikuttaa EUn perussopimuksiin jollain tavalla, että jos niitä muutetaan. Mutta ilmeisesti ihan siihen ei päästy, niin mikä lopulta oli sitten konferenssin vaikutus? Niin, no mehän nähdään vasta niitä vaikutuksia ehkä nyt tulevien vuosien aikana, jos katsotaan ihan vaan että Euroopan komission työohjelmaa ensi vuodelle tai että on von der Leyenin tämä kansakunnan tilapuhetta, niin siellä kun on kärkihankkeita lueteltu, niin siellä on merkattu kohdat, mihinkä nämä kansalaispaneelien ja tulevaisuuskonferenssin niin kuin kannanotot tulisi vaikuttamaan. Mutta niin konkreettisia siis lainsäädäntöehdotuksia siellä on niin kuin, ruokajätteistä, Euroopan avaruusstrategiaan, että se skaala on todella iso. Joo. Ja kun tietysti tuossa ammuttiin niin kuin isolla pensselillä ehdotuksia, siis yli 300, niin toki niin kuin jokaisen niistä seuraaminen tulee olemaan ihan niin kuin älyttömän työlästä. Mutta mun mielestä tuossa ehkä se niin kuin kiinnostavin on ainakin niin kuin demokratia-asiantuntijan tutkijan näkökulmasta on se, että siis EU:ssa on tosi vankka usko siihen, että me tarvitaan tällaisia menetelmiä jatkossakin. Se on siellä komission työkirjassa lukee edelleenkin, että olikohan ruokajätteestä, tuohon opiskeluun liittyvästä liikkuvuudesta ja virtuaalitodellisuuksista niin tullaan jatkossa. Nämä on niin siis komissio ottaa nämä kansalaispaneelit niin kuin jatkuvaan käyttöön. Ja jos tämä on jo niin kuin yksi implikaatio siitä prosessista, niin se on mun mielestä todella hieno askel eteenpäin siihen, että meille tulee niin kuin tavallaan se demokratia laajenee, syvenee niissä EU-instituutioissa. Joo. Ja ilmeisesti nämä osallistujat valittiin tähän satunnaisotannalla. Heitä oli yhteensä 800 ja sitten kaikilla kansalaisilla oli mahdollisuus antaa kommentteja verkkoalustalla. Eli tavallaan se osallistumismahdollisuus tavallaan tarjottiin kaikille, mutta tiedetäänkö me jotain siitä, että millainen tämä oli sit osallistujan näkökulmasta tämä konferenssi? Joo, siis tosiaan tämä satunnaisotanta nimenomaan, ja satunnaisotanta tarkoittaa vielä sitä, että se ei ole niin kuin arvonta, vaan siinä mietitään aina niin kuin iän, sukupuolen, etnisen taustan, no tässä tapauksessa sitten vielä maantieteelliset jakaumat ja ties mitkä, että se niin kuin kokoonpano, joka tulee keskustelemaan vähän niin kuin mikrokosmos kansasta. Eli hän on tavallaan niin kuin siinä aiheessa, missä he tulee keskustelemaan edustajia sen hetken, kun he ovat siinä prosessissa mukana. Tämä on niin kuin semmoinen mindshift, joka meidän pitäisi, niin kuin, tämä on hankala, koska tämäkään ei saanut nyt tämä prosessi mitenkään niin kuin äärettömän isoa julkista keskustelua aikaan, jolloin sitten jos me tässäkin mietitään, että kukas nyt tämä joukko oli, joka keskusteli, niin me tämä ajatus saattaa herätä. Mutta tosiaan 800 valittiin tai 200 per niin kuin yksi keskustelu, että 4 kansalaispaneelia yhteensä tämän prosessin aikana kokoontui.
No siis ehkä mun mielestä suurin puute, mikä tässä prosessissa oli, että se ei herättänyt tarpeeksi julkista keskustelua. Sen olisi pitänyt näkyä isommin, jotta se legitimiteetti olisi vahvistunut. Mutta näissä kansalaispaneeleissa, näitä on niin kuin tutkittu pitkään. Tämä on varmaan niin kuin yksi osallistumismenetelmien niin kuin tällainen kruununjalokivi tällä hetkellä, jota edistetään niin kuin OECD, EU itsekin edistää vahvasti eteenpäin. Niin tiedetään se, että siis ne osallistujakokemukset voi olla todella jopa käänteentekeviä. Et esimerkiksi brittien näistä suurista ilmastopaneeleista, niin on havaittu, että ihmiset on todella siis, ne on valtaistaneet nämä ihmiset ottamaan osaa yhteiskunnallisiin keskusteluihin laajemminkin. On tullut jopa tällaisia, niin kuin, että on siirrytty kasvisruokavalioon, siis todella siis oikeasti transformatiivisia kokemuksia, mutta totta kai joukkoon mahtuu monenlaisia, mutta siis osallistujille nämä on usein paljon vaikuttavampia kuin ehkä sitten vielä tässä mittakaavassa, missä niitä on järjestetty, niin siihen ympäröivään yhteiskuntaan. Et siinä on paradoksi, mikä pitää pystyä ratkaisemaan kyllä. Joo, ja mittakaavaltaahan tämä oli niin kuin kokeiluna valtava. Tässä joitain oppeja toit esille, mutta tuleeko muuta mieleen, että mitä me voidaan tästä oppia, jos mietitään niin kuin tulevaisuusvallan laajentamista ja tällaista valtavan konferenssin järjestämistä? Niin. Joo, siis mä ajattelen itse, Skotlannissa on kanssa järjestetty vähän niin kuin Brexit-jälkilöylyissä, Skotlannin itsenäisyys kansanäänestys jälkilöydyissä järjestettiin todella laajalla tulevaisuusaiheella, että mille Skotlannin tulevaisuus tulisi näyttää. Kutsuttiin vastaavalla tavalla satunnaisotanalla kansalaisia pohtimaan sitä. Ja näissä on haaste se, että jos se aihe on liian laaja, niin aikaa sellaisille keskusteluille kuin demokratian tulevaisuus, niin saattaa olla muutama tunti. Ja sitten tiedetään, että kun ihmiset niin kuin haluaa keskustella ja sitten tämä kansalaispaneelin muotona niin kuin verrattuna dialogihan tähtää aina jonkinlaiseen politiikkasuositukseen, niin sulla pitää olla aikaa. Tässä tämä aktivisti mummo puhuu, aika on rahaa. Mun mielestä se on hirmu hienosti sanottu, koska näissäkin se aika todella on niin kuin tavallaan se on suurin valuutta ja ne joilla on usein niin kuin eniten aikaa perehtyä, usein myös vaikuttavat eniten ja siinä mielessä sinne kansalaiskeskusteluun, siihen oppimiseen pitäisi jättää tarpeeksi aikaa. Niin kuin ehkä sen nostaisin siitä, että ei saa, ehkä itse rajaisin sitä aihetta. Siinä on tietysti se haaste, että kun tulevaisuutta pitää pystyä myös niiden instituutioiden ja muiden asettamien rajojen yli pohtimaan, silleen transformatiivisesti hajottamaan kaikki, jos niin tarpeen, niin siihen mä en ole varma, että onko tämä kansalaispaneeli vai onko itse asiassa dialogi semmoisen parempi lähtökohta ja sitten niin kuin tavallaan ensin laajennetaan ja sitten supistetaan kansalaispaneelilla johonkin tarkempaan kysymykseen, mutta nämä on vähän sellaisia, mitä on niin kuin tullut pohdittua noissa prosesseja seurannut. Mitä Krista ja Jaana, teilläkin kun on kokemusta nyt tulevaisuustaajuustyöpajan järjestämisestä ja tulevaisuusdialogeista, niin miten te näette tämän niin kuin aiherajauksen? Et teilläkin taisi olla aika iso aihe, Suomen tulevaisuus. Joo, ja siinä me haluttiin, koska tämä meidän työ on seuraavien sukupolvien Suomi. Ja liittyy myös suomalaisuuteen. Mitä on olla suomalainen? Mitä me pidetään niin kuin, suomalaisuutena ja tässä, tai kuka kokee olevansa suomalainen? Maahanmuuttajat, minkälaisia niin kuin, mitä tällainen suomalainen identiteetti esimerkiksi tulevaisuudessa tarkoittaa. Mutta ylipäätänsä, että mihin Suomi on niin kuin menossa ja minkälaista tulevaisuutta me ollaan rakentamassa seuraavien sukupolvien Suomelle. Eli tässä niin kuin, mikä oli ehkä hieno nähdä niin näissä dialogeissa, koska meillä oli vähemmistöjä, meillä oli maahanmuuttajia, ulkosuomalaisia, mutta tietysti ihan niin kuin hyvin laidasta laitaan, niin ne kokemukset oli kuitenkin hyvin samantyyppisiä. Esimerkiksi maahanmuuttajien ja ulkosuomalaisten paluumuuttajien kokemukset oli hyvin samantyyppisiä. Mutta suomalaisuus, ehkä se oli se yhdistävä tekijä, että vaikka niin kuin tulevaisuus on niin kuin iso teema ja tulevaisuuden katsominen, mutta näissä ehkä, vaikka kellään ei ole kokemusta, niin kuin voisiko sanoa, tulevaisuudesta, ja kun dialogi on tällaista kokemuspuhetta, mutta kuitenkin, että siihen omaan jo elettyyn elämään, niin siinä kuitenkin pystyy sanottaa just niitä huolia tulevaisuuteen liittyen, toiveita tulevaisuuteen liittyen ja sitten ehkä sellainen visio, oma niin kuin toive siitä, että
millaiseksi me halutaan sitä niin kuin Suomen tulevaisuutta rakentaa. Ja mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa, että ne on niin kuin hyvin tällaisia voimaannuttavia kokemuksia. Eli monet osallistujat meillä myös niin kuin näissä dialogitilaisuuksissa itkettiin, koska se kosketti monia, että heidän mielipiteensä, heidän ajatuksensa kiinnostaa. Esimerkiksi yksi nuori sanoi, että hän oli jo vähän menettänyt toivonsa, että mitä hänen ajatuksilla, tekemisellä on niin kuin merkitystä. Ja hän oli ollut tällainen aktiivinen, oli vähän sit passivoitunut kokemuksiensa perusteella. Mutta sitten tämän dialogin jälkeen hän niin kuin sanoi, että tämä herätti hänessä uuden toivon. Että hänen ajatuksillaan ja tekemisellään on merkitystä. Eli me tällaisella dialogityöllä ja tulevaisuusorientoituneella dialogilla, erityisesti nuorten kanssa, me pystytään vahvistamaan tällaista tulevaisuustoimijuutta. Ja sen niin kuin mä toivoisin, että me myös tämän kansallisen ennakointiverkoston puitteissa pystyttäisiin vielä entisestään vahvistaa tällaista niin kuin tulevaisuusorientoitunutta dialogia ja vahvistaa erityisesti nuorilla sitä tulevaisuustoimijuutta, että niin kuin me yhdessä rakennetaan sitä tulevaisuuden Suomea. Joo. Mitäs Krista, sun kokemus nimenomaan nuorten kanssa, niin jaatko tämän, mitä Jaana toi esille? Joo, jaan kyllä ehdottomasti, että helppo saada tuosta kiinni just mitä sanoit ja jotenkin meillekin se aiheen rajaus sitten sen niin kuin lastensuojelun tematiikan ympärillä, niin se oli niin hienoa, että sitten jokainen saa sieltä omasta kokemuksestaan ja omasta näkökulmastaan käsin tuoda sen niin kuin ajatuksensa siihen ja ajatella niitä toivottavia tulevaisuuksia. Et kun meillä saattoi olla työpaja, missä oli yhdessä, niin kuin, että siellä oli ammattilaisia ja sijaisvanhempia, biologisia vanhempia ja nuoria mukana, niin jotenkin, että ollaan yhteisen aiheen äärellä, mutta sitten niin kuin ihmiset tarkastelee vähän sitä eri näkökulmista, mutta että suunta on kaikilla kuitenkin sinne eteenpäin samaan suuntaan. Niin just. Mitä te ajattelette nyt niin kuin teidän kokemuksista ammentaa, ja Hannu-Pekka, sä oot perehtynyt tähän EUn tulevaisuuskonferenssiin, niin mikä olisi teidän vinkki tulevaisuusvallan laajentamiseen? Mihin pitää kiinnittää huomiota? Ihan missä järjestyksessä mä voin jatkaa oikeastaan tuosta, että kyllä mä edelleen sanoisin, että se satunnaisotanta kutsumenetelmänä, niin se kuuluu, sen pitäisi olla niin kuin osa demokratian tulevaisuuden työkalupakkia. Meillä on niin kuin koko ajan algoritmit kehittyy, se pystytään tekemään teknologisesti helpommin. Se on itse asiassa antiikin Kreikasta metodiikka. Okei. Siellä oli tämmöinen Kleroterion laite, jonneka pystyy niin kuin heimoittain laittamaan, jos haluaa tulla valituksi. Eli tavallaan otetaan vanhasta jotain niin kuin oppeja, tuodaan se tähän nykypäivään. Niin kyllä mä sen sanoisin, että niin kuin myös näihin tulevaisuuskeskuksiin saadaan monipuolinen joukko, moninainen joukko. Varmistetaan se sillä satunnaisotannalla. Kiitos. No ehkä just tämä, että me varmistetaan näissä meidän omissa töissä, että me saadaan hyvin moniäänistä niin kuin osallistamista ja pyritään niin kuin omissa töissä edistämään sellaista. Ja mä toivoisin, että tällainen just tämä dialogityö, mitä äsken tässä sanotin, tämän kansallisen ennakointiverkoston puitteissa, että me niin kuin tietysti vahvistetaan näiden niin kuin olemassa olevien prosessien tapoja, miten me siinä itse niin kuin reflektoiden, peiliin katsoen niin kuin varmistetaan, että no miten me niin kuin hoidetaan tämä oma työ niin, että niin kuin vahvistetaan sitä osallistamista. Mutta sitten, että miten me myös sitten just voimaannutetaan sitä nuorisoa erityisesti. Että mä niin kuin toivoisin, että erityisesti niin kuin nuorten kanssa käytäisiin vahvemmin tällaista tulevaisuusorientoitunutta keskustelua, koska mun mielestä siinä vähän niin kuin automaattisesti se vahvistaa tällaista, että he on meidän tulevia päättäjiä, tulevia toimijoita, niin minkälaisin eväin me lähetetään heidät tuonne tulevaisuuden matkalle. Kiitos. Mun mielestä ehkä tärkeää on myös niin kuin jotenkin olla koko ajan se, kun me mietitään, että ketä siihen tulevaisuuskeskusteluun ottaa mukaan, että me tunnistetaan, ketkä on niitä ryhmiä, jotka jää sen keskustelun ulkopuolelle tai jotka jotenkin niin kuin
ketkä on etuoikeutetummassa asemassa siinä, että pääsee osallistumaan näihin keskusteluihin ja sen tulevaisuuden luomiseen. Ja myös sitten jotenkin ihan semmoinen konkreettinen, että tässäkin kun nuorten kanssa ollaan me työskennelty ja sitten vielä nuorten kanssa, joilla voi olla hyvin niin kuin, jotenkin se elämänpolku on ollut ehkä vähän erilainen kuin joillain muilla nuorilla, että miten me tehdään sitä keskustelusta kaikenlaisille nuorillekin saavutettavaa. Että on aika paljon joutunut esimerkiksi ihan tulevaisuustaajuusmateriaaleja läpikäydessä miettimään, että miten me sanotetaan tätä nuorille, että ei oteta niin kuin valmiiksi pureskeltuna sitä tavallaan jotenkin toimimisen tapaa, että niitä joutuu aina sitten mukauttaa eri kohderyhmille ja vähän miettiä, että millä tavalla keskustellaan millaisten ihmisten kanssa niin, että jotenkin kaikki tulevat yhteisesti ymmärretyksi siinä keskustelussa. Kiitos Krista, Jaana ja Hannu-Pekka. Vitsi, tätä keskustelua olisi ollut ihana jatkaa vaikka kuinka pitkään teidän kanssa, mutta nyt meidän on aika lähteä tauolle. Tauon aikana ruudulla pyörii nostoja aamupäivän työpajojen tulevaisuusnäkemyksistä. Käykää tekin tauon aikana somettamassa omia tulevaisuusnäkemyksiänne häsällä Tulevaisuusvalta ja Finsight. Ja lisäksi chatista löytyy linkki Design-museossa parhaillaan käynnissä olevaan tulevaisuusnäyttelyyn. Kannattaa siihenkin tutustua. Ja vaikka tässä tuli valtavasti vinkkejä siihen, että mitä kaikkea voitte tauon aikana tehdä, niin muistakaa myös ottaa ihan vaan rennosti ja käydä vaikkapa happihyppelyllä. Lähetys jatkuu kello 14.30, eli nähdään silloin. Lämpimästi tervetuloa takaisin tänne linjoille Finsight-ennakointifoorumiin. Me jatketaan täällä keskustelun parissa ja mulla on seurannani täällä huikea paneeli, joka edustaa rohkeita tulevaisuusajattelua. Ujuni Ahmed on yhteiskunnallinen ihmisoikeusvaikuttaja ja kirjailija. Ujuni on tullut tunnetuksi tyttöjen ja naisten sukuelinten silpomisen vastaisesta työstään. Tervetuloa Ujuni. Kiitos. Anni Ojajärvi on yhteiskuntatieteilijä ja etnografi ja työssään Anni auttaa organisaatioita löytämään tulevaisuuden suunnan. Anni työskentelee johtavana konsulttina strategiseen ennakointiin erikoistuneessa Swan Lake Strategissä. Tervetuloa Anni. Kiitos. Jarmo Lehtinen on historian ja yhteiskuntaopin lehtori ja työskentelee Lempäälän lukiossa. Toiselta titteliltään hän on ilmastosoturi ja koordinoi Lempäälän lukion nuorten ilmastosoturiryhmän toimintaa. Tervetuloa Jarmo. Kiitos. Ja Raisa Omaheimo on ennakoinnin asiantuntija opintokeskus Siviksestä. Hän on myös kirjailija ja kolumnisti. Tervetuloa Raisa. Kiitos. Aivan mahtavaa, että ollaan saatu näin hyvä paneeli. Kasaan monta näkökulmaa tässä mukana. Aloitetaan tällaisella kevyellä kysymyksellä kuin, että miltä se tulevaisuus teidän mielestä näyttää? Aloitetaan vaikka Raisa susta. Ajattelen, että tulevaisuus näyttää aika haastavalta. Me ollaan koettu jotenkin lyhyessä ajassa monta semmoista asiaa, mitä A ei pitäisi koskaan tapahtua ja B vain kerran eliniässä. Ja niitä tulee näin koko ajan, niin kuin tiedämme. Sen lisäksi ekokatastrofi uhkaa meitä. Sen lisäksi taloudellinen eriarvoisuus lisää niin kuin polarisaatiota ja sitten se taas vaikuttaa populismin nousuun, joka näkyy joka puolella maapalloa. Ja nämä on kaikki mun mielestä sellaisia niin kuin uhkia demokratialle. Ja vaikka on tämmöisiä niin kuin haasteita, niin mä näen, että meillä on tosi paljon hyvää meininkiä menossa ja yhteisöllisyyttä ja kaiken näköisiä vastavoimia, jotka ylläpitää tämmöistä demokratiakehitystä. Ja se on niin kuin se ehkä semmoinen toiveikas nuotti, johon lopetan tämän tulevaisuusvision. Vähän jo pelkästään, että mihinkähän kaikkeen tämä vielä menee. Mutta Jarmo, miltä se siellä koulumaailmassa tulevaisuus näyttää? Kyllähän meidän tämä arki on aikamoista ilkkaremestä. Eikä pelkästään yksi kirja, vaan musta tuntuu, että koko tuotanto on silmillä koko ajan. Ja mulle tuli tuossa mieleen, että sanotaanko, että Trumpin valintaan asti mä sanoin nuorille, että olkaa kiinni mediassa, seuratkaa. Trumpin valinnan jälkeen mä oon sanonut jotakin ihan muuta. Eli kyllä se koulussa se arki tavallaan iskee silmille. Mutta kun mä haluan ikään kuin katsoa sitä kuitenkin sitä päin, niin sitten me esimerkiksi koulussa oppitunneilla mä oon opettanut siis yli 20 vuotta. Alakoulu, yläkoulu, lukiotasolla. Ja jotenkin niistä asiasta on pakko puhua. Mutta jotenkin koittaa ikään kuin katsoa ikään kuin kauas,
ikään kuin mennä niiden pilvien yläpuolelle. Ja mun kokemus on se, että nuorten kanssa on tosi vaikea olla kyyninen. Et ehkä niin kuin se, mitä siellä joutuu arjessa kohtaan, on aika paljon tämmöistä ikään kuin ahdistuksen hoitamista. Ja äsken sanoit esitellessäsi mua, että mä oon ilmastosoturi. Se on juuri se tavallaan mulle sitä mielenterveystyötä. Et mitä enemmän tapahtuu hurjia asioita, sitä enemmän ollaan ilmastosotureita. Toivoa toiminnasta. Joo. Entäs Anni, miltä sä teet yritysten kanssa hommia, niin miltä siellä näyttää? No kyllähän siellä on aika moninaisia tulevaisuuksia ja niin kuin semmoinen systeemisen muutoksen haaste on ihan selvästi käsillä ja sitten tietenkin se nopeus, mikä muutoksessa on, niin haastaa tosi paljon sitä ennakointia ja tulevaisuusnäkymää ja sen takia me painotetaan tosi paljon sitä, että on monia erilaisia tulevaisuuksia ja sitten on erilaisia epävarmuuksia, jotka suuntaa sitä tulevaisuutta, että sen sijaan, että otetaan yksi megatrendi tai yksittäinen niin kuin tulevaisuus, niin oikeasti katsottaisiin sitä niin kuin laajasti, jolloin sitten voidaan olla mukana myös niin kuin valitsemassa, ymmärtämässä, mitä erilaisia mahdollisia tulevaisuuksia on. Että kyllä mä niin kuin silleen näkisin, että jotenkin se, mitä tässä tulee, ne on kaikki totta, mutta että miten me niin kuin hahmotetaan sitä kokonaisuutta laajemmin, niin se on tosi tärkeää, koska me ollaan semmoisessa verkottuneessa yhteiskunnassa, että yksittäinen asia ei pelkästään niin kuin tavallaan määritä sitä, mihin suuntaan me mennään. Totta. Ehkä mä kysynkin Ujuni sulta, että miltä kaikki nämä tulevaisuudet näyttää monikossa, että minkälaisia vaihtoehtoja näet? Tosi hyvä, että kysyit tuolla tavalla, koska mä kanssa ajattelen, että jotenkin kun me puhutaan tulevaisuudessa, niin meidän näkymästä puuttuu niin paljon ihmisiä, ketä me ei nähdä ja sitten yksilön tasolla, jos sitä tulevaisuus, tai se näyttäytyy meillä hyvin eri tavalla. Ja jos meillä on ihmisiä, jotka on yhteiskunnasta pudonneet eri väestöryhmiä koko niin kuin Euroopan sisälläkin ja Suomessa, niin ne näkymät voi olla hyvin erilaisia ja ne ratkaisut sitten ei välttämättä tavoita kaikkia. Just näin. Me tänään ollaankin puhuttu just tästä tulevaisuusvallasta. Se on Finsightin teemana meillä tänään. Ja tulevaisuusvaltahan siis tarkoittaa valtaa määritellä näitä tulevaisuusnäkymiä. Eli just sitä, että kuka pääsee keskustelemaan tulevaisuuksista, kenen näkemykset otetaan huomioon, kenen näkemykset ei kuulu, kenen ääni ei kuulu, ketä tulevaisuuskuvissa on myös edustettuina. Niin jos te mietitte nyt tätä omaa alaanne ja niitä yhteisöjä, joiden parissa te työskentelette, niin miten te sanoisitte, että kenen tulevaisuusnäkemykset tällä hetkellä kuuluu ja näkyy ja keiden ei? Jatketaan vaikka Ujuni sun kanssa. No, mä ajattelen, että ainakin moni puuttuu siitä, että jos me ajatellaan ylipäätänsäkin, keiden ääni päätöksenteosta kuuluu ja sitten keihin ne asiat koskettaa, niin siinä on eriarvoisuus kyllä näkyy hyvin vahvasti. Se näkyy tyttötyössä, se näkyy naisten työssä, se näkyy nuorten syrjäytymisestä ja eri syistä myöskin, miksi ne esimerkiksi nuoret syrjäytyy. Ja sitten puhun vielä eri yhteisöistä ja myös varjoyhteiskunnissa, missä sitten saattaa olla vähän erilaisemmat ne haasteet ja näkymät. Mitäs Anni? On täysin samaa mieltä, mitä sanot, että totta kai siellä niin kuin näkyy päätöksenteossa tietynlainen näkökulma ja jotkut kuuluu hiljempaa, jotkut äänet. Mutta sitten taas toisaalta, jos ottaa sitten taas positiivisen näkökulman, niin sitten isot organisaatiot ja yritykset avaa koko ajan enemmän niin kuin strategiatyötään ja tulevaisuustyötään niin kuin sekä sidosryhmille että asiantuntijoille, henkilökunnalle tai työntekijöille ja sitten asiakkaille. Niin sitten tavallaan saadaan vähän laajennettua sitä tulevaisuusvaltaa eri näkymiä, mitä sinne tulee. Mutta sitten mun mielestä on tosi oleellista, että meillä on myös menetelmiä, joilla me oikeasti hyödynnetään. Että me osallistetaan ihmisiä, ettei me vaan niin sit osallisteta niitä ja sitten tehdä sitten johtopäätöksiä sitten kuitenkin siellä kulmahuoneessa. Että meillä on oikeasti systemaattisia ja analyyttisiä välineitä siihen, että miten erilaista asiantuntijanäkemystä voidaan ottaa ja näkökulmia voidaan ottaa mukaan siihen. Niiden pohjalta pystytään tekemään niin strategisia päätöksiä. Ja siihen on erilaisia malleja ja menetelmiä, mutta jos niitä ei hyödynnetä, niin sitten helposti ihmiset turhautuu, jos heitä niin kuin osallistetaan, mutta sitten ei nähdä, että mihin se johtaa. Entäs Jarmo, sä mainitsit, että et enää neuvokkaan seuraamaan mediaa, niin ikään kuin miltä se tulevaisuuskeskustelu sitten näyttää siellä oppilaiden parissa? No, se on ylipäätään tämä, että me puhutaan nuorten ilmastohuolesta ja nuorista ikään kuin ei olisi tämmöinen iso massa, mutta näinhän ei ole. Meillä on kaikki on yksilöitä ja jotenkin ylipäätään, kun puhutaan nuorten ilmastoahdistuksesta, minusta se lähtökohta on outo.
Mä oon aivan valtavan ahdistunut tästä ilmastotilasta ja kauheasti ikään kuin valtavasta määrästä kaikkia asioita. Ja oikeastaan niin kun mä ajattelen tämän niin, että mulla on niin kuin 24 opettajakollegaa ja sitten mulla on 93 soturikollegaa, joiden kanssa me asioita tehdään. Ja se mikä oikeastaan, jos kysytään kenellä valta on, niin mä sanon, että liian vähän nuorilla. Ihan esimerkiksi siitä syystä, että mulla on kuva mielessä paneelista, jossa me oltiin, olisiko ollut 5 viikkoa sitten, nollapäästöpaneeli, jossa oli kaltaisia ne ihmisiä, jotka on tavallaan herännyt tähän ja tehnyt toimia. Ja sitten kysyttiin heiltä, että mitä sä oot tehnyt. Niin siellä yksi ihminen sanoi, että syö vähemmän liharuokaa ja toinen sanoi, että on kaasuautoilija, niin kuin minäkin olen. Ja sitten joku käyttää siivouksessa etikkaa ja sitten tuli puheenvuoro meidän ilmastosoturi Millalle, joka sanoi, että hänen ei ole tarvinnut muuttaa mitään. Hän ostaa vaatteensa kirpputoreilta ja käyttää julkisia kulkuneuvoja. Ja tämä on se yksi syy, minkä takia minusta nuoret pitää ikään kuin nostaa esiin ja ottaa heiltä mallia. Tosi hyvin sanottu. Mun mielestä juuri tämä, että miten me voitaisiin jo tässä hetkessä elää ikään kuin sellaista elämää, mikä kantaa tulevaisuuteenkin. Mutta Raisa, mitenkäs tuolla järjestökentällä tai miten sä näet, että vaikka järjestöjen ääni kuuluu? Jaan kauheasti näitä ajatuksia, mitä tässä on sanottu. Tartun ehkä tuohon Annin osallisuusasiaan, koska sehän on myös monissa järjestöissä ihan super tärkeää, että kun halutaan saada aikaan muutos siinä, niin kuin parantaa sen kohderyhmän elämää jollain tavalla, saada siellä jotain niin kuin hyvää aikaan, niin että se ajatus siitä, mitä se hyvä on, ei ole siellä kulmahuoneessa, vaan että siellä olisi nämä, joita asia koskee, olisivat jotenkin ja nimenomaan sillai aidosti osallistettuna ja niin kuin läpi sen kaiken niin kuin prosessin ja työstämisen, niin pidän sitä kauhean tärkeänä, koska siellä on paljon väkeä, jonka ääni yhteiskunnassa pääsee huonosti kuuluviin niin kuin eri syistä. Niin se kuulluksi tuleminen on tavattoman tärkeä asia. Me ollaan tänään tässä Finsightissa koitettu vähän niin kuin laajentaa tätä tulevaisuusvaltaa. Aamupäivällä Finsight-työpajoissa on työstetty erilaisia tulevaisuusnäkymiä. Osallistujat ympäri Suomen on näihin osallistuneet. Näissä työpajoissa on tuotettu nyt valtava kirjo erilaisia tulevaisuusnäkemyksiä. Katsoin, että 175 syötettiin tänne äänestysalustalle. Ja hyvät katsojat, te olette päässeet äänestämään näistä näkemyksistä ja juuri siitä näkökulmasta, että mitä pitäisi nostaa nyt tähän keskusteluun. Ja rumpujen pärinää äänestyksessä kärkeen on noussut näkemys, joka kuuluu näin. Luonnonvaroja ei ylikäytetä, on siirrytty kierto- ja jakamistalouteen, yhteiskunta on yhteisöllisempi ja vastuullisempi kuin koskaan. Ja heille, jotka tykkäävät tilastoista, niin 79% heistä, jotka kohtasivat tämän väitteen, niin valitsivat sen, eikä sitten sitä toista. Niin minkälaisia tunteita teissä herättää tämä näkemys? Aloitetaan vaikka Anni susta. Tämä tosi tavallaan toiveikas tulevaisuuden kuva ja siinä mielessä herättää niin kuin hyviä, mutta sitten heti tulee seuraavaksi se, että millä sinne pääsee, mitkä ovat ne tulevaisuudet, mitä niin kuin seuraamalla ja ne vaihtoehdot, miten sinne pääsee ja miten mä näen ainakin tosi oleellisena, että yritysten pitää olla mukana tekemässä, että siinä vaiheessa, kun se luonnonvarojen ylikäyttö lopetetaan, niin siellä pitää olla myös semmoinen liiketoimintamalli, joka oikeasti ottaa huomioon sen, että people, planet, profit niin kuin on oikeasti olemassa siellä, jotta me päädytään, jotta me päästään tähän lopputulokseen. Niin kyllä mä niin kuin näen, että sinne päin ollaan menossa ja sinne pyritään, mutta kyllä siinä on vielä niin kuin tekemistä. Että kyllä myös tästä pitäisi puhua enemmän kyllä ehdottomasti. Tässä on mainittu tämä kierto- ja jakamistalous, niin kysyn vielä, että onko nämä niin kuin yritysten niin kuin sanastossa tällä hetkellä? No kiertotalous ehdottomasti, koska kyllähän siellä niin kuin se tulee helposti win-win-tilanne, jos löydetään sellaisia ratkaisuja, jotka niin kuin pystyy pohjaamaan kiertotalouteen, jolloin oikeasti niin kuin pystytään tekemään hyvää sille planeetalle ja myös sille liiketoiminnalle, kun löydetään niitä uudenlaisia. Mutta kyllä sen pitää myös haastaa sitä, että minkälaisia uusia vaihtoehtoja, uusia liiketoimintamalleja on, jotta päästään sinne tavoitteeseen, mitä tässä kuvataan. Ja siihen oikeasti yrityksellä on koko ajan enemmän kiinnostusta. Joo, Jarmo.
Nyt tulee mainos. Meillä on huomenna sotureilla ja sitten meidän paikallinen Tredu tekee tämmöistä tapahtumaa, joka semmoinen Idea Park Goes Green, eli Green Park-tapahtuma. Ja siihen liittyen me on tehty erilaisia kyselyitä nuorten keskuudessa. Me tehtiin kyselyitä, jotka lähetettiin meidän abiturienteille. Ja sitten siinä on yksi kohta, joka siis oli suorastaan, siis se herkisti minut. Se oli siis jännä. Se oli abiturienttien valittavana oli 6 asiaa. Se oli hinta, laatu, valmistusmaa, muodikkuus, sitten se oli vastuullisuus ja joku 6. Arvakkaa, mikä oli 1. Millä perusteella nuoret tekee ostopäätöksiä? Vastuullisuus. Meinasin vastata. Siis se oli ihan, mä olin ihan siis äimän käkenä. Että oikeasti siis se oli, tää on, en mä tiedä. Ehkä aika usein sorrutaan aliarvioimaan meidän nuoriso. Ja se on yksilöitä, mutta he on kyllä siis vastuullisia yksilöitä ja mä oon semmoisessa asemassa, että mä opin joka päivä asioita. Tämä on mun mielestä tärkeää, että me kyllä niin kuin se kukin voitaisiin ottaa hieman oppia. Joo. Mutta Raisa. Joo, tähän väitteeseen niin näkisin, että myös kolmannella sektorilla on niin kuin tämän toteuttamisessa tosi keskeinen paikka, että nyt jo tehdään niin kuin tosi paljon arvokasta työtä niin kuin kestävän elämän ja kestävän kehityksen niin kuin teemojen parissa ja sitten sen lisäksi tämmöiset niin kuin yhteisöllisyyden osallisuuden kysymykset tulee sieltä kauhean vahvasti ja se, että mitä se vaatii ja miten sinne päästään, niin sehän on meillä nyt nähtävässä tässä, kun toimintaympäristöt muuttuvat kauheata vauhtia, että onko tulevilla hyvinvointialueilla strategiassa mukana tämän kaltaista niin kuin tahtotilaa ja nouseeko sitä kautta jotain uusia mahdollisuuksia, niin se jää nähtäväksi. Joo, mä haluaisin ainakin yhden näkökulman nostaa sille ihmisen ja yksilön niin kun näkökulmasta, niin ehkä miten lisäisi enemmän tietoisuutta myöskin, että yksilöt pystyy oikeasti ymmärtämään, koska tietokaan ei saavuta välttämättä kaikkia ihmisiä, niin erityisesti perheissä ja nuorissa ja lapsissa. Ja sitten mä pohdin myöskin, että miten yksilön kannalta niin kun se ymmärretään se saavuttavuus. Että miten se voi nähdä omassa toiminnassa, että se toteutuu. Mennään tässä loppupuolella vielä kohti enemmän ehkä näitä toimia, mutta ehkä voisi vielä nostaa näitä eri niin kuin näkökulmia, niin minkälaisia ajatuksia teille tulee tästä, että ikään kuin kenen näkökulmasta tämä on tehty, vai onko kaikki suomalaiset tätä mieltä? Siitä Jarmolta lähtee. No niin, jälleen kerran tavallaan tämä yksilöllisyys ja kaikki. Mä oon miettinyt tämmöistä asiaa. Meillä on, tuntuu, että etusivut ikään kuin vallottaa tämmöiset henkilöt, jotka ei välttämättä kestä päivänvaloa ihan niin kuin tuolla niin kuin taivaan portilla. Sitten mä oon miettinyt sitä ja mikä mä nuorillekin koitan tuoda usein esille on se, että miettikää kuinka paljon ihmisiä pyrkii tekemään hyvää joka ikinen päivä, kun ne herää. Että mihin ne ikään kuin suuntaa. Että miten paljon maailmassa on niitä ihmisiä, jotka pyrkii tekemään tästä maailmasta paremman. Ja tämä on se viesti, joka mä koitan aina antaa myös nuorille. Ja semmoinen, me on tehty paljon sotureiden kanssa kouluvierailuja ja alun perin meillä oli 3, siellä oli tiedon välitystä ja muuta. Ja sitten nuoret tuli ekoilta keikolta kotipesään ja sanovat, että meiltä puuttuu yksi näkökulma. Me ei voida tehdä enää jääkarhuja kuvia ikään kuin supistuvilla lautoilla. Meidän täytyy viedä toivoa. Ja siitä lähtien tuntuu, että se on meilläkin toiminnassa ollut se 1. Toivon näkökulma ihan kaikille ja kaikkialla. Aivan. Tämä on aika toiveikas tämä lausahdus. Raisalla on se. Semmoisen näkökannan heittäisin, että näissä on niinku sellaisen, kysyt kenen näkökulma, niin sellaisen ihmisen näkökulma, jonka asiat ovat niin monella tavalla hyvin, että hän pystyy ottamaan tällaisia asioita huomioon. Eli siellä on monenlaisia tarpeita, joiden pitää täyttyä ihmisen elämässä ennen kuin vaikka päädyn niin kuin tekemään tämmöisiä valintoja. Mä en tiedä, onko tämä kauhean synkkä näkemys. Anni nyökyttelee ainakin. Joo, totta kai. Mun mielestä se sosiaalinen kulttuurinen pääoma niin kuin näkyy vastauksissa ja ehdottomasti haluan kompata tässä väliin. Joo, Ujuni. Ihan siis sanoitit sitä, mitä ajattelin, mitä en pystynyt sanoittamaan. Laajennetaan tätä vähän. Tässä
kärkikahinoihin pääsi myös 2 muuta tulevaisuusnäkemystä. Kakkossijalle inhimillisyyden renesanssi, jossa mitataan vaikutuksia ja merkitystä tehokkuuden sijaan. Ja kolmossijalle oikeastaan vähän näitä ehkä myös osittain yhdistävää, että tulevaisuudessa asioiden arvo perustuu niiden positiivisiin luonto- ja hyvinvointivaikutuksiin, mikä näkyy myös arvonluonnin ytimessä. Eli nostetaan tähän kun ympäristö- ja luontokulmaan myös tämä niin kuin inhimillisyys ja ihminen ja ihmisen hyvinvointi. Niin minkälaisia ajatuksia tämä herättää? Onko hyvä kombo? No, Jarmo. siis tämä inhimillisyyden renessanssi on siis, sehän on käsitteenä ja kuulostaa ihan hirvittävää, olennaiselta ja tärkeältä. Ja jotenkin mulla on myös sellainen huoli siis siitä, että tuntuu, että meidän nuorisolle annetaan aika paljon painolastia ikään kuin asioiden hoitamisessa ja sitten ikään kuin sanotaan, että sun täytyy nämä ja nämä taidot osata, jotta sä pärjäät. Ja sitten kuitenkin jokainen meistä ja tuntuu, että ehkä nuoret erityisesti kaipaa tavallaan sitä, että tulee kohdatuksi. Mutta inhimillisyyden renessanssi kaikille meille, se kuulostaa ihan valtavan hienolta. Kyllä. Sitä odotellessa. Mitäs muut? Kyllähän siinä näkyy niin kuin tavallaan, että semmoinen inhimillisyyden, mutta myös ihmislähtöisyyden niin kuin tavallaan yhdistäminen siihen luonnonvaroihin. Niin mun mielestä se on aika vastuullinen ja ymmärrettävä, kun me puhutaan niin kuin tavallaan ympäristövastuusta, niin kyllä me puhutaan myös aika paljon siitä niin kuin sosiaalisesta vastuusta. Ja mun mielestä kyllä se näkyy myös niin kuin mun mielestä keskusteluissa organisaatioiden ja yritysten kanssa oikeasti. Ja sitten semmoinen asiakas ja mun mielestä oikeasti ihmislähtöisyys pitää olla siellä mukana, jotta se on niin kuin kestävää. Ja jotenkin toi, mitä nostitte, että niin kuin, mitä enemmän kuulee ja katsoo vierestä niin kuin nuorten maailmaa, niin vanhana nuorisotutkijana näen niin kuin tosi vahvasti sen, että kyllä meidän pitää myös oikeasti jotenkin luoda sitä toivoa. Ja sitten toisaalta sanoa, että se valta on myös niissä nuorissa, koska ne rakentaa sitä tulevaisuutta. Että kyllä ehdottomasti inhimillisyyden ja renesanssin puolella ei voi kuolla. Ja sitten vielä nopea välikommentti, että sit jos puhutaan siitä, että kenellä on valtaa ja kuka on mukana näissä keskusteluissa, niin meillä on iso osa porukkaa, jotka ei pääse edes äänestämään vielä vuosikausiin ja haluaisivat olla osa tätä keskustelua, niin se, että miten sitä tilaa niin kuin luodaan. Ja sitten jos se niin kuin menee kaduille kertomaan, mitä mieltä he on, niin miten siihen suhtaudutaan, niin nämä on minusta tosi olennaisia kysymyksiä. On, ja sitten nopeutan tästä, koska se valta on juuri tässä. Että sitten tavallaan samaan aikaan, kun yritykset avaa sieltä omaa, niin kuin, että hei, meitä kiinnostaa muukin kuin meidän näkökulma ja kaikkien muiden, niin kyllähän niin kuin ilmastoaktivismi on oikeasti ollut sellainen, mikä on herättänyt. Ei me olla välttämättä haluttu niin kuin aikuisina pysähtyä, mutta meidät on pysäytetty. Ei globaalisti me olla haluttu välttämättä. Niin kuin asiantuntijat tekee yhtä työtä, mutta kyllä niin kuin ilmastoaktivistit on myös, niin kuin nuoret on myös pysäyttäneet meidät. Joo. Kyllä. Tästä ehkä päästään hyvin tähän toimintaan. Tässä on jonkin verran jo tullut muutamia tämmöisiä ajatuksia, että miten nämä tällä hetkellä jo heijastuu toimintaan. Tai ehkä myös, että mitä meidän pitäisi tehdä enemmän, jos me halutaan mennä kohti näitä tulevaisuuskuvia, inhimillisyyden renesanssia ja vastuullisempaa luontosuhdetta. Minkälaisia ajatuksia? On hirveän helpot nämä sun. On niin hyvä paneeli, niin on pakko kysyä tällaisia herkullisia kysymyksiä. No ehkä siis ainakin se, että vaikuttamista ja kaikkea tätä ikään kuin pitää harjoitella. Nyt tekee mieli antaa toinen mainos. Huomenna Kansallismuseossa täällä meillä on 3 fantastisen hienoa ilmastosoturi-osaajaa siellä, jotka puhuu oikeastaan omasta näkökulmastaan, mitä tämä toiminta on heille antanut. Ja menkää ihmeessä kuuntelemaan, se on siis täällä huomenna alkaa aamulla Kansallismuseossa. Ja oikeastaan se on hirveän harmi, että tässä on tämmöinen vanha kääkkä eikä he puhumassa, kun se olisi ihan toisenlaisia näkökulmia kuin muulla. Mutta sitä pitää harjoitella, mutta se mikä Lempäälässä on ollut erityisen hienoa, niin meidän soturit on olleet esimerkiksi paikallisen kunnan, siis meidän Lempäälän kuntamme kuntastrategiaryhmän kuultavana useampaan kertaan. Ja eikä se ole ollut vaan ikään kuin, että me halutaan tehdä lausuvan mielipiteitä, vaan me halutaan ikään kuin teidän kanssa rakentaa
Ja se on tosi tärkeää. Se paikallispolitiikan ja koulujen yhteistyö on semmoinen näkymä, jota me halutaan esimerkiksi viedä kuntiin ympäri Suomea. Rais. Mä voin ottaa tämmöisen pienen näkökulman niin kuin järjestökentältä, jossa tällä hetkellä tehdään paljon töitä sen eteen, että saataisiin tietoa sen oman toiminnan vaikutuksista. Eli nimenomaan niin kuin löydettäisiin niitä, että millaiset toimintatavat saa aikaan sitä niin kuin hyvää muutosta. Niin se on esimerkiksi niin kuin yksi tapa päästä tähän kiinni, että löydettäisiin niitä hyviä käytänteitä, niin kuin hyviä toimintatapoja. Joo, ja tuosta sitten sinne niin kuin tavallaan yritysten puolelle niin yhtä lailla se vaikuttavuuden niin kuin jalanjälki, kädenjälki, ja kyllähän niitä ollaan rakentamassa. Että kyllähän ne on niitä niin kuin konkreettisia tekoja sinne, ja sitten toisaalta se, että on yhteinen päämäärä, mihin mennään siellä, niin kuin, että ymmärretään mihin suuntaan, mitä enemmän saadaan niin kuin ihmisiä ymmärtämään, että mitä vaihtoehtoja on, niin kyllähän ne niin kuin rakentuu siitä, että mitataan ja on selkeä päämäärä, ja sitten niin kuin siinä mielessä niin kuin päätöksiä ja valintoja ja toimintaa. Ujuni, sä mainitsit, että on tärkeää myös, että se tieto ikään kuin saavuttaa heidät, jotka ei ehkä sen ääressä tällä hetkellä ole. Onko sulla niin esimerkkejä, miten tätä voisi niin vielä vahvistaa? No kyllä mä ajattelen, että esimerkiksi kotoutumisen puolella, just kolmannella sektorilla ja sitten kouluissa olisi tosi hyvä esimerkiksi vaikka perheiden kanssa tietopaketteja niin kuin välittää päiväkodeissa ja mä ajattelen, että mitä enemmän niin kuin sitä osallisuutta lisää just se yksilön tasolla, että sitä pystyy saavuttaa, niin se myös lisääkin se yksilön toimijuuden ja ehkä myöskin yhteenkuuluvuuden tähän koko yhteiskuntaan. Mä käytän tässä nyt myös omaa tulevaisuusvaltaa ja mä tuossa poimin muutaman niin kuin lisänäkemyksen vielä, jotka näin niin kuin tällaisen tulevaisuusintoilijan näkökulmasta mun mielestä on hirveän hyvä ottaa vielä esiin, mitä näkee, että paljon niin kuin puhutaan. Yksi liittyy globaalien osaajiin, eli vuonna 2050 Suomi on globaalien osaajien luvattu maa, turvallinen, mahdollistava, demokraattinen, tasa-arvoinen Pohjolan kruunu. Toinen liittyy tällaiseen siihen, että otetaan myös menneisyys huomioon ja kulttuuriperintötyö tässä luo yhteisiä menneen ja nykyhetken kokemisen ja jakamisen tiloja vastapainona tällaisen yhteiskunnan jyrkälle kuplautumiselle. Ja viimeisenä vielä, mistä puhutaan myös paljon, on ruoantuotanto ja ruoantuotannon muuttuminen, eläinten tehotuotannon poistuminen ja mahdollisuus myös 3D-printata ruokaa. Niin minkälaisia ajatuksia teille näistä herää? Onko toivottavaa, epätoivottavaa tulevaisuutta? Otetaan Anni vaikka sitten. No kyllähän nämä on semmoisia, missä selvästi pitää myös löytää niitä tahoja, jotka lähtee tekemään tätä niin kuin analyyttisesti ja systemaattisesti jäsentämään sitä, mitä tarkoittaa, että tämän vaikka ruoantuotanto on muuttunut. Et silloin se tarkoittaa sitä, jota tällä hetkellä jo tehdään, mutta että tavallaan on ymmärrys siitä, että ketkä kaikki sitä vie, jotta me päästään tähän 2050 tavoitteeseen. Että kyllä siellä on sitten, niinku, että se ei ole yksittäinen taho, joka niinku tekee tällaista tulevaisuutta, vaan kyllä tässä tarvitaan aika paljon monia toimijoita ja niiden niin kuin selkeitä visioita ja päämääriä. Just näin. Rais. Mä alkupuheenvuorossani peräänkuulutin demokratiaa puolustavia tekoja, niin mä oon tietenkin ihan näin, että tämmöisiä tulevaisuuksia mielelläni syleilisin, mutta toki sitä en tiedä, mitkä ne on ne stepit ja mitkä ne on ne teot vuonna 2023, joka pitäisi tapahtua, jotta saataisiin aikaan se käynnistettyä se tapahtumaketju tonne suuntaan. Just näin. Jarmo. Mietin vaan tätä historiaopettajana että mitä mä ajattelinkaan joskus helmikuussa 2020, mitä sen jälkeen on tapahtunut. Eli sanotaanko, että jossakin mielessä tämä kauhea niin sähkövatkain osasto, mitä me on käyty läpi tässä viimeisten vuosien aikana, on kuitenkin ehkä alleviivannut sitä, että mahdottomat asiat on mahdollisia ja sitten se heittää meidät ikään kuin uudenlaiseen ikään kuin ympäristöön. Että jotenkin ehkä se voi ajatella, että se on positiivinen juttu, että ei me kukaan tiedetä, mitä tässä tapahtuu. Ja toivottavasti me mennään kaikkea kohti.
Oikeastaan tästä mä saan loistavan aasinsillan kysymään siihen kysymykseen, että mä kysyn teiltä, että mitä tulee tapahtumaan ehkä siitä näkökulmasta, että minkälaisen te toivoisitte. Me ollaan nyt kuultu erilaisia tulevaisuusnäkemyksiä, niin mikä olisi teidän se vuoden 2050, mikä olisi hienoa, että olisi tapahtunut? Joo, mä toivon, että yhteiskunta olisi enemmän osallistava ja demokratia ja tasa-arvo pystyy niin kuin mittaamaan yksilöiden näkökulmasta ja niiden kautta. Ja ehkä mä myös toivon, että jotenkin päästään eroon semmoisista niin kuin rajoista, mitkä niin kuin tosi paljon ohjaa meidän yhdenvertaisuutta tai tasa-arvoa tai globaalista vaikka asiantuntijuutta tai osaamista, niin toivon semmoista ehkä yhtenäisempää. Kuulostaa hienolta. Anni. On pakko todeta, että 2050 tuntuu tosi pitkältä, mutta sitten kun käärii sen toiseen suuntaan, niin se on 94. Ja sitten mä mietin, että silloin mulla ei ollut kännykkää ja me vähän äänestettiin just tässä kohtaa, että mennäänkö EU-seen vai ei. Niin ehkä mä luotan, että me tiedetään, että lyhyen aikavälin arvio meillä vähän niin kuin yliarvioidaan se muutos ja aliarvioidaan pitkän aikavälin, niin sitten tavallaan pitää ajatella, että kyllähän ne muutokset tulee olemaan paljon suurempia kuin mitä me ehkä ajatellaan niin kuin tässä hetkessä. Että niin kuin tavallaan sitä kautta näkisin, että semmoiset positiiviset ajatukset, mitä tässä on niin kuin nostettu, niin voi ihan yhtä olla, mutta se tarkoittaa sitä, että me oikeasti ollaan myös tietoisesti tehty sitä suuntaa just ja sitä näin. valintaa. Ei vain tapahdu nämä, vaan kyllä ne vaatii aika paljon duunia. Jarmo. No oikeastaan mä jatkan tuosta suoraan, että taistelu on kesken. Ja joka aamu, kun mä herään, mä aloitan sen soturijumpalla, joka löytyy sieltä Aki Hintsan Voittamisen anatomia-kirjan loppuosasta. Ja taistelu jatkuu paremman huomisen puolesta. Mahtava. Raisa. Mä haluaisin ajatella, että 2050 Suomessa niin järjestökenttä ja siellä tehty työ olisi semmoinen itsestäänselvä osa, olennainen osa suomalaista yhteiskuntaa, niin kuin kestävän elämän kysymysten, jatkuvan oppimisen kysymysten, niin kuin hyvinvoinnin lisääjinä. Ja se olisi niin kuin täysin semmoinen itsestäänselvä tunnustettu osa jotenkin suomalaista hyvinvointia. Olisi ollut mahtavaa jatkaa keskustelua teidän kanssa vaikka kuinka pitkään. 1000 kiitokset arvon paneeli. Kiitos. Kiitos. Kiitos paneeli. Ihan kohta vaihdamme kielen englanniksi, sillä seuraava vieraamme saapuu linjoille Hollannista. Krishna Gomez aloitti uransa ihmisoikeusjuristina, mutta on tehnyt kiinnostavaa työtä yhdistäen ennakointia humanitaariseen työhön ja järjestökentälle. Krishna voitti Next Gen Foresight-palkinnon Change School-projektilla, joka on suunniteltu tulevaisuuden Greta Thunbergille. Krishna Gomez, a Filipino human rights lawyer moonlighting as a futurist. A warm welcome to Finsight. How are you? Thank you. I'm very happy to be here. Thank you for having me. It's a shame I don't speak Finnish. Otherwise, I'm dying to find out what you all have been discussing this whole day and in the panel that just finished. Sorry, I can't translate everything, but it has been super interesting, and we are very happy to have you with us today. There's a lot of people watching the stream and looking forward to your speech. So please go ahead. The stage is yours. Thank you. So, hi everyone. Like what has been mentioned, I work as a human rights lawyer, and I work with activists and social change actors from all over the world, especially in places in the global south, from Turkey to Myanmar to Venezuela, all of them working on very complex issues, whether it's climate action, poverty, human rights, or the suppression of civil rights of people. And in relation to this conversation that you all are having today, what I realize really in my work is that at the core of these complex issues is really power inequality. And this is what really attracted me to Foresight when I first stumbled upon it several years ago by accident. I found it to be such an empowering tool because you move people from being reactive and feeling like they're hostages to a future they're just spectators to the feeling of agency that they can in fact determine what that future they want
will be. And in parts where you don't have full control over that future or those futures, you at least are able to remove one element, which the pandemic has shown us has been the most debilitating factor of all. And what is that element? It's the element of shock. Because in foresight, we know, just like what has happened in the studios today, you pre-game the future or futures so that things that are formerly unimaginable or unknown become known. You're able to imagine them. So when they do happen, the shock is taken out of the equation and you feel a certain kind of power or resilience. And I'll go back to that concept of power, because in the last years that I've been doing foresight with activists and social change entrepreneurs around the world, what I found out is that there's also one risk or danger that I've seen in foresight processes. It's that it also has that tendency to perpetuate the very inequalities that I think foresight was made to address. How so? In many foresight processes, and I don't mean the studios that you ran today, you will see the same academics, the same experts or government technocrats who see each other in conferences doing the processes. Not all, and Finland is one of the better examples out there in the world, but often they're quite exclusionary. The very people whom you know will inhabit those futures are not in the room determining or talking about or thinking and strategizing about those futures. To me, foresight is not a fancy method. It is, let me use the example of going on a bus trip. So you see the image there of going on a bus trip and your destination is the futures. And in that bus trip, you're standing alongside a diverse group of people. Everyone you could imagine are going to inhabit those futures. They're with you. And it has the diversity not just of expertise or disciplinary training, but also in terms of generation, their focus, their life experiences, the perspectives they bring, especially the minorities in society. And note that the destination is not one future, it's futures. As you know, in foresight, the idea is to get as much diverse and provocative insights into what is possible and mesh them all up together. And from those different futures, almost like flesh out the key strategic questions that will help us make smart and meaningful decisions about our lives today. And so if it is a bus trip, I think there are three things that we need to really enjoy and make the most out of this trip. The first one is people. Second one are the tools. So imagine you have your backpack, you're going into the bus, and you have your trip essentials, which are the tools in your backpack. And finally, the muscles. What muscles do you need to train and practice so that you can really enjoy the walk and appreciate or open your eyes to the things that are being presented before you in this incredible bus trip? I'll start with the people. And I mentioned this already earlier. Like, who are the people? Who are the voices in the room? And for that, I'll use the analogy of a pair of colored sunglasses. I used to work in Colombia, in Bogota, for a human rights NGO. And one of the colleagues I had there, she's a feminist. And I'll never forget the day she told me that, you know, Chris, the day I found feminism, it was like me gaining a new pair of yellow sunglasses. Suddenly, everything in the world is yellow. Feminism started to color everything I saw, how I appreciated reality, what I wanted of society, and the changes I wanted from it. So as a feminist, she's wearing her yellow feminist sunglasses. And I realized then that I think every human being in the world walks the earth with their own pair of colored sunglasses. It might be red, if you're a climate activist, purple, orange, fuchsia, or what have you. Each of our colored sunglasses are influenced by our upbringing, our cultural background, our unique life experiences, and what we want of the world. And that is important. In any foresight process like you did today, you have to bring in your own experience and your own perspective. But also,
there's almost like a flip side or a risk to that. And that is when we use the color of our sunglasses as the only color by which we see reality and by which we decide on the future we want. We forget that there are many other colors. And I'll use a statement made by David Epstein, who published his fantastic book called Range. And he said that apparently experts, credentialed authorities or experts who are really known for a particular subject matter, whether it be in economy or whatever, are comically bad at predicting the future. Because apparently what happens is an expert who spent decades studying the subject matter, they almost create a mold of their view of the world. And regardless of what new information you bring into them, nothing changes the mold. They just make everything fit that mold. It's almost like a horse wearing blinders. Blinders are important for horses. It allows them to really focus on what's ahead and not be distracted by everything else. But I find that in foresight, we can't be horses with blinders. Instead, we need to be able to open our perspectives into the diversity and the different colors that are around us, brought by the diversity of people who are standing next to us. And this brings me to the first tool in our backpack, and those are the sunglasses. But given what I just said, these are not just any sunglasses. They're a multicolored, blinking sunglasses. The idea is that we can't afford to use one perspective. We can't afford to have the same people in the room. And it's not just a matter of being able to forecast the future well, which is very pragmatic. It's also a matter of justice. The future belongs to everyone, like Miko Dufa said in his blog. If the future belongs to everyone, then those people who will be inhabiting that future or those futures should be in the room helping to co-create those futures. And there's one cool feature to these multicolored blinking sunglasses, and that is something that's familiar to people who practice foresight. It's called STEEP. STEEP stands for social, technological, environmental, economic, and political areas of reality. This is another thing that I learned practicing foresight. When I opened the newspapers before, I would immediately gravitate towards news in politics because that's the one I was most interested in and which I had most knowledge about. But we know that reality doesn't operate in silos. Something that happens in society or even pop culture, in fashion and design in some garage in Mumbai, can radically alter reality for a person working on tech in Helsinki. Reality is messy. These realities or these areas of signals and facts, they mesh, they collide to produce the very complex futures that we are looking at. So when we're wearing those multicolored blinking sunglasses, not only do we get to see different perspectives, it also broadens our line of sight. It broadens our horizon to appreciate the different areas of reality that we know interact. So in this bus trip, it can only be as amazing as a diversity of people traveling with you. They make sure you have the different colors, and when you're tending to focus in the one area you're most comfortable with, they almost knock you on the shoulder saying, hey, take a look at this. There are other ways of being, there are other ways to see the world. The second tool in our backpack, I know this doesn't really look like something you'll put on a backpack, but it's a shovel. Why a shovel? A shovel because one other muscle or one other thing that I've learned in foresight is the ability to dig beneath the surface. In foresight, we call these things deep drivers of change. I will explain deep drivers of change using the analogy of nature. I love analogies, if you must notice, from the bus to nature. So we'll start with a humble tree.
The tree is represented by an event. So imagine you're opening your newspaper or your news app. An event is one of the news items there. An example I'll use from 2018 is when Bolsonaro got elected to power in Brazil. Thankfully, for those of you who are following international news, he no longer is the leader of Brazil. It's now Lula da Silva. But let's focus on 2018, he got elected to power. And this is represented by a tree. But then, while Bolsonaro happened in Brazil, Narendra Modi, a populist authoritarian leader, also got elected in India. And then you had Johnson in the UK, although of course we know that there's been quite a change of leadership in the UK since. We have Viktor Orban in Hungary, Duterte in my home country in the Philippines, and also thankfully he's not there anymore, but there was Trump in the US. If you don't have that ability to really scan broadly, you'd think that these events are really not related events. But in fact, they're very similar events. They are the same trees that together form a forest. And that forest and foresight is what we call a trend. And what is the trend represented by these different trees? It's the rise of authoritarian populists in mainstream politics. This is an important phenomenon that we should take into consideration. And in my experience working with NGOs and activists around the world, I find that when they come up with their strategies that are mostly up until 2 or 3 year strategies, 5 years if they're very good at it, is they tend to focus or base their strategies on trends, which is important, like I said. But the problem is, as with the forest, the trees are not the only thing that makes the forest function or come alive. This is where deep drivers of change come. Deep drivers are almost like the surface beneath the trees. It's the soil that gives nutrients to the trees. And if you're going to take earth sciences, it's almost like the tectonic plates that are moving all the time and are responsible for the way the surface of the earth is. We don't always see or feel them, but they're there and they're producing the surface that we see. These are the deep drivers of change. They're longer than trends. They've existed long before trends, perhaps decades before the trend that we're looking at has existed, and they can confidently be said to exist even long after the trend has disappeared. So we don't know if we'll still be dealing with authoritarian populists in 10, 20 years, but we do know that in this case, the deep driver could be the decline in trust by the public in their institutions, say government or even universities or banks. This has been going on for decades, and we know that this will keep persisting. So if you are a strategist, if you're a group of people trying to make something happen, you cannot afford to stop with the forest. You have to dig deeper and really look at the larger, gigantic phenomena that are underneath the trends, so that you know that your strategy and the future vision that you have is really future-proof and can outlast the next year, 2 years, 3 or 5 years. Now, the final tool in our backpack, I know this is starting to look like not really a bus trip, but the final tool is a magnifying lens. How so? So we're going back to the analogy of the forest. You have the forest, but then along the peripheries of the forest, sometimes you see these seedlings of a different species of plant growing. They're still in the fringes. They have not taken over the forest yet, and maybe they never will. But if they grow and they multiply, they might change the face of the forest completely and perhaps even replace the forest as it is now. These are what we call signals of change, in that they're still not mainstream, but if they become mainstream, they can alter reality as we know it. And if you're using the analogy of the newspaper, your trends are like the stuff on the front page of your newspaper, while the signal of change is that tiny, tiny article in the bottom right corner of page 14 of your newspaper that most people often ignore or don't even see. But you know that it could alter things if it were to land on the front page one day.
Why is it important to scan the fringes? For two reasons. Again, if it becomes mainstream, it removes the shock element from it. But more importantly, and this goes back to the idea of future power, we are not just spectators to things happening in the future. We can actively mainstream signals that we actually want or we think are favorable, or if we think we don't want them, we can start preventing them from mainstreaming, or if we know they are going to mainstream anyway, starting to put in the regulatory guardrails so that we don't just sleepwalk into that day when they become mainstream. An example I'll use is, so I work with climate people who are working in the built economy or in the construction industry, who are trying to make sure that infrastructures and homes and are built or constructed in a way that is consistent with our climate goals and also with human rights. And a signal of change that I recently saw in this is, apparently, they found an enzyme found in the human blood that can regenerate concrete. We know that concrete cracks a lot, which gives it a very short lifespan, and which requires often the use of a lot of steel to reinforce it. And if this becomes mainstream, can you imagine just how much longer the lifespan of concrete is? Why are we talking about concrete? The important thing about the signal of change is concrete, in fact, produces 9% of the carbon dioxide emissions in the world, 3 times more than the airline industry. If we are able to cut the demand for new concrete, can you imagine the change in the amount of carbon dioxide emission of this industry, and also the emission of steel, which we know is also one of the prime contributors to carbon in the atmosphere? This is still in the fringes, it's still a signal, but if it mainstreams, it can change industry, climate, homes, infrastructure, environment tremendously. So you can't afford to not scan the peripheries of the forest. So now we have the 3 tools or essentials in our backpack. I'll end with the muscles that we need to really take advantage of this trip, this bus trip that we're on with this diverse group of people. The muscles are actually the ones I've already discussed within the tools. The first one is the need to be radically inclusive and to radically democratize foresight. The second one is the ability to dig deeper beyond what's obvious. The third one is being able to scan the fringes to really, literally be ahead of the curve. And finally, I'm going to go back. Let's revisit the inside of the bus. So you're sitting inside the bus, you're enjoying it with this bunch of amazing, diverse people. One of the biggest lessons I've learned in practicing foresight, which I should have known being a lawyer, is that even as a lawyer, or as a foresight practitioner, I thought before that the only thing I needed were the facts and the studies and the reports, so that if we have the facts on the table, people know them and people will know how to respond properly based on those facts. As you can already imagine, I was very wrong, and many people still work this way. We do know that people don't make decisions, the most important decisions in their lives, not who to marry, who to vote for, who to end up with, on the basis of facts. In fact, we make life decisions on the basis of emotions. And so emotions matter. We need to center emotions in the way that we craft our future visions. Foresight, I told you, for me, is an empowering tool. But one of the lessons I've learned, also the realizations I've had in my practice, is it can also be utterly scary to people, especially when people feel that it can really rock the boat. People are afraid for their jobs. People are afraid for an industry being replaced by another, people being retrained in their work skills. So you have to take that into consideration. Emotions matter, often much more importantly than facts. Facts are important, but not to the exclusion of people's values and emotions. Here is an image of the human brain. I'm going to highlight 2 parts of the human brain here. The first is the upstairs or evolved part of the human brain. The second one is the downstairs or the fight or flight center of the human brain.
as a human rights practitioner, I was trained that, you do all these monitoring and documentation to find what human rights violations are there. And then you go and produce a 300-page report that no one ever reads. And then you make sure that on the front page, you plaster it with the most disturbing, saddest, and perhaps repulsive image of a person suffering with blood, or in the case of poverty, I'm thankful not a lot do this anymore, but many still do. You put the image of a starving child in Africa with a fly in the eye. There's actually an award here in the Netherlands in the development sector called Fly in the Eye Award to mock an organization that still uses those images. But what does this tell us? Apparently, when you use images or visions that cause anxiety, worry, or stress in the human being, what you trigger is a downstairs survival part of the brain, which means that the person responds with, they close up. And instead of being open, they close up to really just secure their safety. And so this is the kind of response that you don't want people to have when you're trying to invite people to thinking about what's possible, to thinking about the changes that we can have in society, because people are not open. But if you invoke images or emotions of abundance, confidence, and joy, you trigger the upstairs, more evolved part of the brain. And then the human being responds with openness, maybe kindness, generosity, and the ability to practice empathy. And when you're trying to create future power where everyone is included, especially people who have traditionally been excluded, you cannot afford to trigger the downstairs part of the brain. You have to embrace futures with hope. But I don't mean that, we only have to talk about nice things and happy things. No, absolutely not. We have to talk about the complex problems. We know that there are different kinds of future, right? There are futures of decline, and it's important to talk about them, but we cannot end there. We have to end with the future we want, imbue it with hope, and then craft a pathway that is concrete and doable, and people can follow to get to that future. And so those are the 4 muscles. The final muscle being centering hope in our visioning with our communities. And as we practice these muscles, I would like to invite you not to do this. I don't know how many of you go to the gym, but when it's your first day in the gym, you don't try and do this right away. You don't go do pull-ups because it is very hard. I can't do pull-ups. What I'm saying is that don't start with the difficult. Don't overwhelm people. If you're the head of an organization or you're the strategy team in your group, don't go and say, Foresight is so awesome. Let's now change everything, hire a bunch of consultants, throw our strategy out the window, we change everything, and then we do Foresight. That can really scare people. I've seen entire leaderships change overnight because they push too hard. What you need to do is to start small. Perhaps invite yourself and others to pick up a set of light dumbbells and start with that. Because over time, the muscles will build. And you know that that is a more sustainable approach, so that in the bus, perhaps one day, what you'll see is everyone is having fun picking up those dumbbells. So I will end with this. Where do I go from here? The first tip I have is organize something simple. And I don't just mean for those who are doing Foresight for the first time or are new to it, especially for those who've been doing this for a very long time. I'm talking to you. I'm talking to myself. I think our ultimate goal is not necessarily to get the future right as experts. Our ultimate goal is for Foresight to be practiced by each and every breathing human being in our country and in the world. And if that's going to happen, we have to start simple. Maybe at the office or in your organization, do a Signals Monday. You're going to have your staff meeting, your group meeting, or your happy hour with your friends. Say, hey, folks, let's start the first 15 minutes just bringing in or harvesting the signals that you got from the past week.
It takes 15 or 20 minutes, and you do it with consistency, and that muscle will be built. Now, if you want a source of inspiration as to what signals there could be, there's one by Citra. They didn't pay me to say this, but it's a fantastic publication on signals of change. And also there's the Future Center website, where they crowdsource signals of change from people from everywhere across different areas, whether on food, health, energy, etc. Second tip, join a community. You can't do this alone. I certainly don't do this alone. And my favorite community these days is this thing called Urgent Optimist, which is curated by the Institute for the Future. And whenever I want to get inspired by seeing what signals other people are seeing, I log on to the platform. There are about 1,000 people there now from all over the world, all interested in foresight, many of them amateurs, but they bring in the different perspectives that I definitely don't have. And this community, they organize events. They have scenario clubs. So imagine a book club, but instead of reading a book, you simulate a scenario with different people. They also have scavenger hunts for signals of change and many other things. They also have courses that are free. Each course is about 2 hours. I've done them myself. They're fantastic. So whether this, they didn't pay me to say this. They don't know I'm saying this, but it's really my favorite community. Find your community and make it open, make it welcoming for anyone. And finally, this should be number 3, do simulations. The most inspiring book I've read recently is this book called Imaginable by Jane McGonigal. Jane McGonigal is a game designer and futurist, and she's been running simulations with thousands of people, not just experts, on many different scenarios. Almost exactly a decade before COVID-19 happened, she ran a simulation with thousands of people on a pandemic. 10 years before COVID, where people were asked to do social distancing, wear masks, etc. So when COVID did happen 10 years later, while all of us, the rest of us were shocked and paralyzed, those folks who did the simulation were just, okay, I've pre-lived this before, let's get down to business. They were able to respond better and faster than the rest of us did. So maybe do mass simulations, especially for those working in government. The collective intelligence you can get from the diversity of views and the kinds of people you get is just enormous. All you need is a digital platform, perhaps. So I will leave you with this. And this is my challenge to all of you. Pick up the dumbbells, but who are the people stretching and picking up the dumbbells with you? Are they the same folks in your circle? Or are they very different from you? If you manage to respond to that genuinely, authentically with a, no, they are very diverse, they are very different from me, then maybe that bus trip to the futures can really be a meaningful, powerful one. Thank you. What an amazing speech. Thank you so much, Krishna. You're most welcome. Thank you. And dear audience, you can now send your cheers to Krishna with the emojis. Hyvä yleisö, voitte kiittää Krishnaa lähettämällä hänelle emojeita. Finsight 2022 oli tässä. No niin oli. Olipa kyllä mahtava päivä, mutta siis tulevaisuuskeskusteluhan jatkuu somessa hashtagillä Finside ja tulevaisuusvalta. Ja suuri kiitos teille kaikille siellä linjojen päässä, kaikille Finside-studioiden järjestäjille ja osallistujille, meidän mahtaville puhujille ja panelisteille ja tekniikalle täällä studiossa. Kiitos myös Finside-tapahtuman järjestäjille eli Business Finlandille, opetus- ja kulttuuriministeriölle, opetushallitukselle, Suomen Akatemialle, valtioneuvoston kanslialle ja Sitralle. Käyttäkää tulevaisuusvaltaanne, jatkakaa tulevaisuuskeskustelua ja tulevaisuustyötä. Kiitos ja näkemiin.